kehis kolmatta kertaa. Takas kun boomerangi Suomen akuuteimman kodin, se tarjoaa sulle klangi. Skenen esimarssit, viikonlopulle startti. Taakka ja sä, mitä muuta sit edes tarttis? Jengin urat perataan, eri purat tsekataan. Vierailijat skabaa, kuka ehti junan ekana? Meidän sohval storei huipuis ja pohjis. Kun ei oo olemas teemaa, johon taakka ei koskis. Ja se on Sonnin taakka, Suomen räpein, akuutein ja kuuntelijoitaan kuuntelevin podcast. No niin. Joo, siitä sitten semmoisella. Tervetuloa Sonnin taakan tämänkertaisen jakson pariin. Ja kuten Tuomas tuossa hienosti introsi, niin kyllä me kuunnellaan meidän kuuntelijoita. Nimittäin tällä kertaa punaiselle sohvalle itsensä plaseeraa yksi helposti podcastimme historian toivotuimpia vieraita. Henkka MG Lantz, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mukava olla täällä. Kiva saada sut tänne. Tää on ihan perkeleen hauskaa, koska mä oon täällä työryhmän kesken aika paljon sitä huutanut ja kipuillut, että taustahahmoja, tuottajia, jotain muutakin kuin mikkimiehiä, niin enemmän riviä. Henkan tarina ehdottomasti ansaitsee tulla kuulluksi ja on kokemusta niin sieltä beatmakingin osalta kuin, no itse asiassa myös toki mikin takaa alkuvuosina ja nyt sitten vielä levyyhtiöpuoleltakin, niin on moninaista. On moninaista taakkaa kannettu. No on aika. Ja rekeä vedetty. Rekeä on vedetty. Joskus kivistäkin. Oothan sä nyt niin kuin, oothan sä nyt silleen, jos puhutaan nyt Suomen niin kuin musiikkibisneksestä, niin oothan sä aika lailla niin kuin kaiken. Paras jätkä. Paras jätkä. Aika tavallaan. Myös ehkä. Vaatimattomasti. Joo. Hei, mitkä tuoreet myös mies, kelle me molemmat ollaan uramme velkaa. Totta, että joo, me ei tee josta silmä enkaan, niin tämä pitää palauttaa tällainen vuolasta return the flavor. Miten ihan tämmöiset akuutit tämän hetken tunnelmat? Mitä kuuluu? Hyvä aloittaa. Hyvät tunnelmat, hyvää kuuluu, kiitos. Kesää kohti, kyllä tässä niin kuin lomia jo odotellaan. Odotellaan. Ihan hyvää kuuluu. Aika hässäkkää ollut alkuvuosi, mutta tuntuu, että se on vähän niin kuin koko ajan tässä päällä. Paljon kaikkea ja hyvää musaa ja kiva puuhailla hyvän musan. Todella hyvä. Paneudutaan ihan pommin varmasti tänään jakson kestäessä, niin vaiheisiisi tuolla Sony Music Finlandin peräsimessä. Mutta kuten niin moni aikaisempikin meidän vieraamme, niin säkin tuut heitetyksi tonne ihan menneisyyden syvään päätyyn, pikku Henkka Hollolassa lapsuudessaan, niin minkälaisin taapertavin alkuaskelin lähti matka kohti musiikin tekemistä joskus aikana? Tämä on todellinen memory lane, kun alkaa niinku purkaa näitä. Sitkin on niin kauan kuitenkin. Sonnin taikan aikakone toimii just näin. Joo, siis se on ihan mieletön, koska sitten saman tien niinku assosioit itsesi jonnekin niinku futiskentän laitamille. Niin, johon nappulla kouluun. Mutta sieltä kaikkien niin yksityiskohtia ei varmaan pysty tarkalleen muistamaan edes, mutta kyllä se on niin kuin lähtenyt varmaan sieltä ala-asteen viimeisten luokkien paikkeilta suunnilleen ja siitä yläasteelle sitten niin kuin kiinnostus musaa. Meillä oli jotain bändivirityksiä friendien kanssa silloin, muistan kutosluokka, seiskaluokka, tuommoisia ja mä silloin niin kuin yritin vähän opetella soittaa kitaraa ja Metallica oli niin kuin kova juttu nice mulle silloin ja noin varmaan siihen aikoihin tuli niin kuin myöskin just punk rock juttu, niin kuin mainstream punk rock juttu oli kova juttu silloin, siis Springit ja Greenheadit. Niin, Millencolin ja niin kuin sekin oli olihan se aika niin kuin easyä, niin kuin ska-punkkia. Niin, kyllä. Se oli niin kuin sitä, mitä me soitettiin ja noin. Mutta sitten tavallaan yläasteen myötä sitten varmaan alkoi olemaan niin kuin vuosi 98-99 tuommoisia, niin sitten vaan niin kuin, mä oikein muista edes, mistä mä oon niin kuin hip-hopin pariin päätynyt tavallaan. Mutta sieltä se on löytynyt jostain varmaan friendien kautta jotenkin ja noin. Muistatko jotain sellaisia
vaikka merkkijulkaisuita esille, että kyllä rupesi niin kuin räppiä olemaan hyllys enemmänkin tai mikä alkoi kääntää metallista ja punkista sitten, että tämä on nyt parasta. Niitä on varmaan niin kuin paljonkin. Wu-Tang oli niin kuin tietysti kova juttu silloin. Siinä oli se tavallaan se, siinä oli helppo niin kuin samaistua siihen, kun oli ne hahmot tietyllä tavalla. Sitten että sulla oli niitä suosikkeja sieltä, että se joku Ghostface tai Inspector Deck tai joku, niin kuin mitä mä itse dikkailin silloin. Mutta kyllä se varmaan Kroniko on jäänyt semmoiseksi, joka oli niin kuin käänteen tekeviä. Ja. Ekat gangstarit, mitä mä löysin. Ne on niin kuin semmoisia Cypress Hill. Mutta varmaan noin niinku, varmaan Dre ja Gangstar on ollut semmoisia kaikista eniten iskenyt, koska sieltä on jäänyt sit koko uran varrelle niinku isoimmaksi vaikuttajiksi varmaan just Primo ja sitten Dr. Dre niinku ehkä. Aika hauskat. Puolelta. Kyllä. Niinku, tai siis ei kauhean vaikeat tai yllättävät vaikuttajat, mutta hauskaa, että tommoset kummankin rannikon niin mega-äijät, niin ehkä sieltä parhaat jutut molemmista, että. Joo, mulla ei ole koskaan semmoista niinku rannikko-soundi-jaottelua, että mulla on toiminut molemmat niinku aina, jos ne vaan iskee, niin ne on kyllä ollut hyviä. Mut sieltä se on lähtenyt siis ihan tuolta niinku alakouluvaiheesta. Mulla ei mitään, niinku, meillä ei ole perheessä mitään erityistä musataustaa, eikä mulla mitään koulutusta tai mitään tollaista. Se on vaan niinku dikkailija pohjalta ja sit jossain vaiheessa niin kuin biitit oli se kaikista kiinnostavin juttu, niin kuin mä just tuossa sanoinkin, just Primo ja Drain kautta ja noin. Ja sitten tietysti pitihän siinä niin kuin alkaa räppejäkin kirjoittaa sitten jossain vaiheessa, kun toi Suomi-rap tavallaan näytti sitä, niin kuin no ekat julkaisut, silloin varmaan just ne ekat Fintelligenssit tuli, mä muistan, sitten oli Memmy-posse, oli semmoinen, joka niin kuin kasetti kiersi meillä koulussa, että sitä niin kopioitiin. Kopioitiin toiselle. Ja, aika ja, golden. No on ollut niin ihan sitten jotain 2000-luvun taidetta tai 90-luvun loppuun. Että sieltä sitten niin aika nopeasti siinä aika monikin rupesi kirjoittamaan räppiä niin suomeksi siitä kaveripiiristä. Mutta, kova. Mut ei sieltä sitten kovin moni jäänyt pitkäksi aikaa. Tuo oli hyvä toi. Elinä semmoinen kaikki räppäs vai? kyllä se oli kova buumi, se ainakin meillä koulussa. Niin ihan se alku tavallaan. Mä en muista, että kuka olisi ollut silleen, että niin suomeksi räppääminen on huono juttu tai tämä niin on paskaa. Kaikki oli tosi jotenkin. Te olette sen verran nuorempia, niin kuin mä vaan muistan sen kipupisteen, kun olit yli yläasteensa ja lukionsa ainoa hoppari. niin totta, se oli rappi, mutta hyvä, että on ollut räppibuumi. Mutta oli tosi hauska kulma, mä en jotenkin ehkä ikinä ajatellut Wun kohdalla. Tässä on istunut niin monta tyyppiä, jotka nostaa sen Wu-Tangin vaikuttajaksi ja muuta, mutta tämä on vähän samalla lailla kuin Kiss oli aikanaan jengiä niin kuin rockin pariin, kun oli ne hahmot ja ketä sä fanitat ja paljon oheishommaa ja tuollaista samastumispintaa just lapsen tai nuoren mieleen, niin onhan Wu-Tanginkin tuollainen niin kuin action-figuuri nippu, mistä niin kuin toi on meitsinä ja niin kuin tämä puhuttelee mua, niin sehän on ollut nerokas. On ja siis se oli Rosonen. Ihan populaarikulttuuri niin sillä, että niin kuin ihan tiedätkö, verrattavissa onkin poikabändi tyyppiseen niin kuin fanitusaspektiin siihen aikaan. Että ei se niin kuin eronnut silleen juuri siitä. Että se oli oikeasti niin kuin action-figuuri, oli ihan hyvä tavallaan se, miten tiedätkö, ihan niin kuin 13-14-vuotiaana katsoit sitä bändiä. Sitten siinä oli vielä se idän mystiikka martial arts ja niin kuin silleen, mitkä skillit tuolla on, erikoistaidot. Nehän oli tavallaan just super pop ilman, että se musa oli sitä. Että muuten niin kuin tosi brändätty. Jep. Sitten muhun iski tosi kovaa just ne kaikki niin kuin, tiedätkö, assosiaatiot, mitkä siihen tuli myöskin, kaikki Kill Armit ja niin kuin. Ja se niin kuin tavallaan, se näyttäytyi semmoisena ison klaanina tavallaan, kyllä, vielä isompana kuin se ydinklaani. Niin se oli mulle tosi kova juttu silloin kyllä. Vaikka ihan rehellisyyden nimissä, niin mulle ei niin kuin ehkä Wu-Tangit niin biiseinä jäänyt elämään niin kuin kovin montaa levyä. Et siinä oli enemmän ehkä mulle sitä niin kuin siistiä brändiä. Nyt mä ymmärrän, että se on brändiä. Mutta silloin mä olin vaan mukana menossa. No oliko se ensin sitten, että mä haluan räppää? Vai oliko niin kuin biittien teon opettelu siinä ensimmäisten hapuilevien riimien kanssa samaan aikaan. Että tuo kiinnosti ne biitit, mutta kumpi oli niin kuin ensin, kummalla mentiin sisään? No. Kyllä ne meni aika käsi kädessä mulla.
jos mä nyt niin kuin en väärin muista, niin mä varmaan ekoihin biiseihin, mitä mä äänitin räppiä, niin mä tein itse biititkin. Wow. Et, tota, sä olit pitkään trackeri mies. Oli, minkälainen oli eka setup, missä ruvettiin nakuttaa? Impulse Tracker oli muistaakseni ihan ensimmäinen tota trackeri. Ja sitten siitä ehkä Fast Tracker, jos en mä nyt väärin muista. Ja se on nyt tosi helppo aloittaa niin kuin niillä trackereillä. Trackereillä tota, tekee biittejä. Mä nyt oikein muista enää, millä mä äänitin silloin. En muista yhtään. Pitäisi kaivaa sitä jostain tietoja. Mutta tota, mut kyllä ne meni aika käsikädessä mulla silloin alkuvaiheessa. Kova. Mites noi ensimmäiset? Tai no joo, joku puurtaa yksin, monikin puurtaa yksin, mutta minkälaiset oli ensimmäiset sitten tollaset? Minkälainen, oliko bändivirityksiä sitten räpin puolella tai tässä voi nyt olla meikäläiselläkin, vaikka ollaan tunnettu 20 vuotta, mutta sieltä alkutaipaleelta voi olla mullakin vähän hämärän peitossa, että ennen kuin me tutustuttiin, niin kenen kanssa sä värkkäilit? Joo, siis sieltä niinku friendien, just koulufriendien ja muiden kautta tuli kyllä niinku useitakin bändivirityksiä, että mä edes muista kaikkien nimiä, varmaan jotkut vanhat friendit muistais paremmin, mutta tota, mutta meillä oli semmoinen niin aikalisäniminen. No aivan, joo. Keissi oli silloin ihan tota alkutaipaleella. Yhden friendi Anssin kanssa tehtiin siitä. Ja silloin tota, siinä oli vaan niin kuin hirveänä driverina se, että pääsi niin kuin jonkun toisen kanssa tekemään musaa. Sehän ei niin kuin yksin ole niin kuin yhtään niin kivaa, kun se on jollain kollektiivilla. Et, ja sitten tavallaan, kun me tehtiin sitä niin kuin kimpassa, niin sitten siihen aikaan niin hirveä tarve niin kuin myöskin verkostoitua muiden tavallaan saman henkisten kanssa. Ja ihan niin kuin, sehän olisi ihan, silloin vaan niin kuin ihan semmoista tota, niin kuin, tota, tavallaan, tiedätkö, lähetät viestin jollekin, josta olet kuullut, että joku tekee musaa vaikka jossain toisessa kaupungissa tai sitten sä menet tekemään session vaan ja ton tyyppistä. Et se on niin kuin, se oli niin yhdistävä tekijä silloin. Se, että tekee niin kuin hip-hop tai tekee räppiä. Sä oot kumminkin ehtinyt siihen internet-junaan sillä, että oliko sitten jossain Irkki-palstalla vai missä niitä niin kuin toisia tekijöitä sitten linkattiin siinä vaiheessa. Ainakin me linkattiin MP3 Finlandissa. Joku niin kuin. Joo, erilaisia tuollaisia platformeja oli jo silloin, niin kuin MP3 Finland ja Mixerinet ja tuommoisia. Niin oli niitä alkuvaiheen foorumeita. Joo. Ja sitten mä en muista, mikä silloin palveli Suomi Hip Hop -komin. Monista vaiheista. Mutta, se taisi olla FAM. Se oli varmaan FAM vielä silloin, joo. A FAMin boardi. Joo. Siellä nyt tietysti jengi verkostoituu paljon. Joo. Et Irkis mä en ole koskaan ollut siellä niinku tavallaan, siellä tota, ihan diipissä tota chattiskenessä sisällä. Mutta monet oli, sen mä tiedän kanssa. Siellähän tehtiin paljon niin kuin näitä alkuvaiheen linkkejä silloin. Mutta joo, mekin ollaan silloin siis ihan Tuomaksen kanssa ihan, niin kuin, ihan niitä alkuvaiheita, kun mä oon tehnyt musaa, niin just ton kautta vaan, että ai te teette Porvoossa räppiä. Pitäisikö meidän nähdä ja tehdä musaa? Joo, me tultiin Lahteen sitten silloin. Et, jep. 16-17-vuotiaan. Jep, ihan siis niin kuin tuommoista. Mutta se on niin marginaali juttu silloin kuitenkin vielä, että niin. Tota, et se yhdistää sitten vaan niinku ihan vaan tolleen. Joo, ja sitten silleen, että tavallaan niinku pysty luottaa tai silleen tietää, että aha okei, te teette räppiä, me tehdään räppiä. Tuo täytyy olla niinku niin. Siinä määrin hyvä jäbä ja niinku samanmielinen, että uskaltaa mennä kylään, että ei siellä varmaan odota mikään tota hullu. Jep. Ja varmaan siitä oli paljon tyyppejä, jotka sitten niinku ei ollut ehkä sama henkisiä, mutta suuri osa oli kyllä, että kenen kanssa teki. Sitten taas niin kuin teidän kautta, Tuomaksen ja Simo ja noiden kautta, niin sit löytyi paljon muuta niin kuin uutta musaa myöskin. Vaikka Terror Squad, joka on ollut niin kuin iso juttu mulle niin kuin pitkin niin kuin mun rap-dikkailu matkaa, niin löytyi muistaakseni ihan puhtaasti teidän. Niin kuin, oho, ai se oli niin teidän, silleen, joo, mä olin niin iso pan-fani. Influenssina, jep. Mä pakko syötin. Fat show, ei sitä kauaa tarvinnut syöttää. Se oli niin, syötin sitä niin kaikille. Joo, kyllä. Joo, kyllähän niin teidän silloinen porukka on niin mun
mun silmissä, jos tulee Fat John, Punisherin, Terror Squadin, kenen tahansa naama eteen, niin mä vastasin ihan välittömästi niin kuin 04 fam-jengiä. Että se oli selkeästi iso, mutta sieltähän se multa nyt lipsahtikin, että ujo tutustuminen ja lahereissu ja muuta, mutta se on poikki teillä sitten enemmänkin yhteistä tekemistä, että Area 04 fam kollektiivi, saatte nyt avata ketä kaikkia ja miten ja milloin ja mistä kaikesta tässä nyt oli kysymys. Henkka kuului siihen ennen mua, niin mä annan Henkan kertoa tämän. Ja mistä joo. Tuli 04? Mitä se symboloi? Joo, siis... Kaikki auki nyt. Mielellään avaisi, mutta kaikkea niin ei pysty edes oikeasti muistamaan. Ei oikeasti pysty edes muistamaan kaikkea. Yritetään, että tämä on kollektiivinen muistelu. Autatte toisiaan. Joo, siis varmaan siinä niin kuin... Siinä vaiheessa, kun tavallaan linkkailtiin niin kuin eri tekijöiden kanssa Etelä-Suomessa suurin piirtein niin kuin kaikkien kanssa vaan niin kuin musan parissa, niin sitten sieltä löytyi joitain tyyppejä, joiden kanssa sitten niin kuin luontevasti päätettiin niin kuin, ajan hengen mukaisesti niin kuin perustaa jotain kollektiivia. Ja siinä on niin kuin... Musta, että kun alkuvaiheessa, ketä siinä on ollut. Toi on niin kuin, toi on sillä aika hähmäinen. MC Spin siinä oli set, ja sitten oli joku DJ. Mä en saa mitenkään joo, siihen en mäkään muista sen. Valitettavasti terveisiä vaan, mutta mä en muista nimeä ihan suoraan. Mutta MC Spin oli silloin joo ihan niin kuin perustajavoimia silloin. Ja se 04 oli silloin siellä aluekoodeja muistaakseni. Se oli jo asettu johonkin tuohon niin kuin. Uudellemaallehan se asettu. Joo. Mitä Nurmijärveä se on? Ei se Nurmijärveä, kun siis kumpikaan meistä ei ole siltä alueelta. Niin. Ei. Sittenhän me vaihdettiin se A04 sen takia, että se ei enää, kuka enää ollut A04 kotossa. Edustanut sitä, mutta siinä on ollut, oli alkuvaiheessa aika paljon liikehdintää siinä kollektiivissa. Et Spin oli tosiaan siinä ja sitten Tuomas ja Simo tuli näkökulmalla siihen TST-niminen bändi oli silloin. Jossa Kimi Hendrix ja... Niin, Kimi ja, ja Don D, Toni Hellgren, terveisiä vaan Tonillekin. Hyvää jengiä ja niin kuin siistiä aikaa oli se. Hmm. Ja sitten sieltä tarvittiin yksi albumikin tehdä sille. Vai tiedätkö, me pärjättiin pari? Kaksi. Joo, pari levyä. Tehtiin kaksi levyä. Joo. Kyllä. Tai siis mutta... te teitte tokan niin kuin ekan Anssin ja ton Spinin kanssa ja sit me alettiin tekemään sitä toista. Ja sit Spin lähti sit niin kuin siinä vaiheessa ja Kimik taisi lähteä siinä vaiheessa ainakin. Joo, se on ollut tuulista. Se on ollut tuulista. Tuulinen. Onko niinku creative differences no siis vai mitä tää oli? Pääsääntöisesti joo, varmaan joo. Niitä, että sitten... Joo. Varmaankin. Monta kokkia keittiössä ja kaikki tykkäsivät vähän eri jutuista. Niin sitten, ja sitten toi niin työmoraali oli vähän eri jengen kanssa. Se on niin usein, kun on paljon ryhmää. Niin mä luulen, että siinä tavallaan, että kun sä niin kuin yhdistäydyt sen takia, että kaikki kiinnostaa tehdä niin kuin samaa juttua, niin se kantaa tietyn aikaa. Mutta sitten ne niin kuin intressit alkaa niin kuin lavenee jossain kohtaa. Ihan luontevastikin ja sitten... Toista lähtee tekemään toista juttua ja toista lopettaa kokonaan musanteon ja toista jatkaa tällä niin kuin minä ja Tuomas vaikka maanisesti tätä omaa hommaa. Niin ja kyllä me tehtiin silloinkin, että mehän oltiin niin kuin joka viikonloppu, joko Lahdessa tai Porvoossa. Mm. Niin kuin monen vuoden ajan. Kyllä. Kyllä me ollaan tehty ihan järjetön määrä biisejä ja sessioita jo silloin alkuvaiheesta. Aika hienoa. Sieltä se varmaan ainakin mullekin jäänyt, että pitää tehdä koko ajan. Niin. Unohdettikohan me joku, joka on ollut tuossa meidän alkuvaiheen kollektiivissa mukana? No se, ei tule jälkikäteen. Siis olihan siinä niin Papru pyöri siinä mukana, mutta ei se niin, kuulunut ikinä. Mäpi pyöri siellä, mutta ei juurikaan vissiin mikissä. Joo, Mäpi tietysti jo niin alkuvaiheen managerina. Ja nykyään kaikilla on managerit. Mäpi oli jo silloin manageri. Se oli silloin jo. Se oli tietysti pioneeri. Kyllä. Pioneeri. Hommas, tärkeä hahmo myöskin. Hommas meillä jäkät vaatesponssit ja kaikki. Tärkeä hahmo, joo. Edelleen. Sitten oli nämä Dumpy ja Jam Porvoosta pyörisiin vähän kanssa. Ja joo. Kyllä siinä oli semmoinen. Oli sellainen niin kuin ympyrä, missä tehtiin niin kuin musaa ja paljon tavallaan cross
cross collabs, että oli niinku paljon niinku se on kyllä niinku mulla ei ole enää tallessa niitä valitettavasti vanhoja koneita tai kovalevyjä tai muita, mutta on kyllä niin jäätävä määrä julkaisematon musaa varmasti. Oho. Siellä on semmoinen lost tapes. Ihan varmasti. Että joo. Ja se oli, muistan, että okei, joo, ystävystyttiin hyvin aikaisessa vaiheessa sillä, että siinä Fifth Elementin jätkille ja mulle ja Cheekille ja niin kuin MGI-biitti-CD:tä tuli. Hakikohan Jare ensimmäisen vai toitko sä kasisalille vai miten se ensimmäinen biitti-CD-luovuttaminen tapahtui, mutta niin kuin mun vähän hämärät muistot siitä, jos muistat, niin kerron, mutta kuitenkin, niin, että kuten sanottu, niin pikkasen vanhempina, niin silloin joku pieni muutama vuoden ikäero oli, tuntui paljolta ja mehän oltiin ihan niin kuin pioneeripäissämme silleen 50 jäbät Lahden alueella ja sit niin kuin katsottiin vähän semmoisesta tietynlaisesta vinkkelistä niin kuin sitten seuraavien tekemistä ja muuta, mutta oli jotenkin nasta. Mä aina niin kuin muistan, että oli niin kuin äärimmäisen koukuttavaa ja sitten tosi striittiä samalla, että oli niin kuin koko kaikki tämä teidän löyhäkin kollektiivi, mitä siinä oli. Kaikessa oli tietty semmoinen, että siellä oli hyvin grimy sellainen yleisilme, rimmattiin paljon, oli semmoista niin kuin meidän silmää teknistä suorittamista, mutta sitten oli kuitenkin niin kuin jo siinä vaiheessa semmoisia hyviä koukkuja ja niin kuin, että oli myös kertsillisiä biisejä ja semmoista, niin kuin, että se oli hyvin niin kuin kasassa. Sillä. Joo, kyllä se niinku varmaan just niinku Tuomaksen Broidin Simo ja mun semmonen niinku kiinnostus muuhunkin musaan kuin niinku räppiin, niin levisi aika jo alkuvaiheessa sillä osaksi sitä niinku tekemistä myöskin, että me mietittiin sitten niissä sessioissa, että voisiko tähän tehdä laulukertsiä. Niin just. Ja pitäisikö itse laulaa ja miten se voisi mennä ja kaikkea tuommoisia juttuja ihan silloin niin kuin, ihan alkuvaiheessa. Niin kuin, mä vastustin kaikkia laulukertseja. Se ei silloin tosi paljon, mikä on tosi ironista just nyt. Mä muistan. Me ollaan se ei vanhentunut hyvin. Me ollaan riidetty varmaan niin paljon Nenkan kanssa joskus. Mä muistan toi. Tää on ihan paskata. Mutta joo, siis aika nyt kun miettii jälkeenpäin, mäkään oon tätä niin kuin Memory Lanea käynyt niin kuin vuosikausia läpi. Nyt kun miettii, niin aika luontevasti noin menee tavallaan siinä kronologisessa kasvussa noin niin kuin, noi stepit eteenpäin. Mutta jos miettii jotain niin kuin Lahti-yhteyttä, niin mä muistan silloin Jare laittoi mulle tekstiviestin muistaakseni ihan puskit. Mä en tuntenut ollenkaan siis ketään teistä muistaakseni Fifth Elementistä, niin Jare laittoi mulle tekstarin, että on kuullut, että sä teet biittejä, että saako biittiseiden tai jotain tämän tyyppistä. Sitten me sovittiin treffit johonkin. Meniköhän me käymään itse asiassa Patarissa niiden himassa tai jotain. Oho. Ihan heti kärkeä, mutta muistaakseni. Mutta mä pistin tietysti parhaat biitit siihen CD:lle ja menin käymään se siellä. Siitä se niin kuin lähti se niin kuin yhteistyö. Varmaan saattaa olla, että tyyli siltä CD:ltä päätyi jäbällekin jotain. Jotain silloin. Se voi olla, joo. Mut se on mielenkiintoinen alku kyllä. Mut kuvastaa hyvin myöskin sitä Jaren tavallaan niin kuin drivea tehdä ja niin kuin etsiä keinolla millä hyvänsä niitä resursseja tavallaan. Niin kyllä. Tosi makea. Jep. Mulle tärkeä tekstiviesti siinä on niin kuin koko uran kannalta. Joo, nyt kun sitä näin katsoo, niin kyllä olen. Teidän yhteistyö kumminkin loppuun asti hedelmällistä. Että. Ja hyvin kyllä. Pienistä asioista tuommoista loppupeleissä on kiinni. Että, järjettömän pieni. Jos miettii retrospektiivistä. Jep. Miten muuten sitten toi teidän oman jengin ulkopuolelle sitten ja tuohon lähelle meille Lahteen, niin toi muille tuottaminen, niin jos tehdään tämmöistä jännää aikajanaa, niin mitä vuotta toi about niin kuin on ollut, että sä oot ollut mielestäsi semmoisessa tilanteessa niin kuin biittien tekijänä, että aktiivisesti lähti muille kamaan? Varmaan ollut jotain 2002. Mä olin ehkä semmoisen joku 2-3 vuotta tehnyt ennen kuin sitten niin kuin rupesi lähteä sen oman ympyrän ulkopuolelle niitä juttuja. Että sitten
sitten en pysty niinku millään muistamaan, että miten niitä on laitettu eteenpäin siihen aikaan, mutta mutta mä olin varmaan 2003, kun mä tein trilogialle. Toisinkin kysynyt, että kelle kaikille siitä niinku ensin. Silloin niinku tavallaan rähinä oli niinku, tietysti tosi iso kollektiivi ja iso juttu. Ja sitten sit mä niinku jotenkin linkkasin sitten jengin kanssa niinku siellä. Ja sieltä tuli trilogian sellainen Hei-niminen sinkku silloin. Vähän intiaa oli se. Joo, jossa oli vähän niin kuin lievästi intiaa silloin. Bollywoodia. Joo, siinä oli. En muista, mistä siinä inspiroiduttiin siihen aikaan. Ehkä Timbaland tai jotain. Mutta joo, se oli ihan makea juttu silloin. Eikö toi Beware of the Voice ollut silloin niin kuin joku jotain? Paljon mahdollista. Mä en muista yhtään, että mistä se on niin kuin, mistä se idis on lähtenyt, mutta Mut se oli kuitenkin makea placementti mulle silloin, koska se oli niin kuin, se oli sinkku, se oli niin kuin valtakunnallisesti ihan niin kuin kunnon julkaisu, se oli niin kuin se musavideo. Se soi radioissa. Ihan sellaisia ekoi niin kuin julkaisu, jotka on tavallaan niin kuin, olisiko ollut Bonnier silloin. Joo. Teki levyyhtiö toimintaa Suomessakin silloin ja julkaisi muistaakseni tuon trilogia sinkku. Ja se oli niinku, se oli varmaan ensimmäinen sellainen, koska mun mielestä niinku Jarenkaan ekat Sony-jutut ei ollut vielä 2003-2002 tullut ulos, jos en mä nyt väärin muista. Niin. Oli ihan tärkeä juttu. Koet sä, että se on Trilon kyseinen Hei-sinkku, niin pidätkö sä sitä sellaisena sun niinku breakthrough placementtinä? Tässä puhutaan näköjään paljon englantia, mutta siis tarkoitan, että tämmöinen niinku ovia avaava. Finglish on nykyään muodissa ja hyväksyttävää. No niin, mä yritän pitää. Se on tullut taas muodin. Niin, hyvää suomen kieltä. Tiedätkö, oot vaan sä oot nuorekas, kun sä käytät sitä. No niin, hyvä. How you doing, fellow kids? Puhutaan sitten. Mut niin, että oliko se sellainen pelin avaus, ovien avaus niin kuin isompaan sitten tietämykseen, että on tällainen MGI, joka tekee biittejä. Se saattoi olla. Jos se ei ollut olla. Se, niin me pakotetaan sut nimeämään, mitä sä pidät sellaisena ovia avaavana. Se saattoi olla siis. Mä muistan, että olisiko, jos mä nyt ihan väärin muistan, olisiko joku trilogia jäbistä vielä niin kuin pudottanut mun tuottajan nimen silloin jossain riimeissä tai jotain, mikä oli tietysti niin kuin, oli semmoinen varmaan niin kuin, teetkö, krediittimielessä niin kuin hyvä juttu. Joo. Mä ihan väärin muista, mutta olisiko joku niistä heittänyt sen siellä. Mutta sitten oli aika samoihin aikoihin kyllä niin kuin oli sitten niin kuin myöskin Jaren julkaisuja työn alla. Että mulla on niin kuin vaikea määrittää. Mä en pysty muistamaan kuoleksi, mikä on tullut ekana, mutta mut sieltä on kuitenkin tullut sitten Sonin kautta avaimet mun kiesiin ja noit kaikki, mitä sitten niinku oltiin värkkäämässä myöskin. Et vaikea sanoa, mikä niistä on ollut eka, mutta noita ne on ollut kuitenkin ne biisit. Joo. Joo. No, suomiräppiä seuranneet ja teidän tekemisten noita alkuvuosia seuranneet tietää, että sä et ollut ollenkaan kehno siellä mikissä, että mun mielestä sä olit aika hyväkin räppäämään, että aina välillä leikillisesti tulee potkittua, että voisit vetää yhden 16 johonkin, että olisi kiva kuulla äijää mikissä, mutta missä vaiheessa alkoi tuntumaan, että kyllä se nyt sitten tuonne biittien puoleen kääntyy, että räppääminen saisi pääosin jäädä. Mutta mäkin koitin miettiä. Muistatko sellaista ajatuskulkua, että kyllä nyt jättäydyn tästä MC-hommasta sivuun? Kyllä se on varmaan ollut noita samoja aikoja suurin piirtein, että ehkä jotain 2005 about. 2006 meiltä tuli kovalla maalla, silloin me vielä räpättiin kaikki. Tuliko se silloin? Sitten se oli 2004. 2006. Johonkin jenki-instruihin me tehtiin jotain hassuttelua, missä vielä vedit. Me oli jotain Ace Hoodia ehkä tai jotain niin kuin tuollaista. Niin oli varmaan 2007. Joo, mutta se oli sitä huukkihenkkaa. Joo, silloin oli autotune oli silloin tullut kovaa. Silloin tehtiin muutama huukki läpällä joo, mutta joo, kyllä se on niin kuin
kyllä ne niin kuin äänitykset on jäänyt niin kuin mun osalta siihen about 05-06 maille. Et varmaan se Kovalla maalla -albumi, mikä tehtiin niin kuin, 04 kanssa, niin se on ollut ihan semmoisia vikoja, missä mä oon tehnyt kokonaisia. Se on ollut soolobiisikin siellä. Sympatia. Joo, Sakke Aallon on ihan himmeä biisi. Siis se on edelleen, se on kestänyt aikaa yllättävän hyvin. Lapset, menkää kuuntelemaan Sympatiaa. Se on yllättävän hyvin kestänyt aikaa. Tulee tiedettä. joo, mutta siihen ne on jäänyt mun osalta. Ei mulla niinku ollut mitään hinkua koskaan oikeasti niinku mihinkään artistiksi. Keikat oli vähän silleen niinku kiusallisia mulle aina, ehkä. Kyllä mä niinku, kova sana, kiusallinen. Kyllä mä diikkasin, mutta ja musta se niinku pieni kiertäminen, mitä me silloin päästiin niinku kokeen, niin oli ihan kivaa, mutta se itse ehkä niinku, itse niinku lavalla oleminen ei ollut sitten kuitenkaan mun. No et se on muutenkaan ollut lähelläkään pahimpia niinku itses esiintuojia tuossa nyt sitten meritoituneella tuottajan taipaleellas, niin että se on niinku tuputtanut itseäsi koskaan, niin ehkä se, se on aika tyypillistä. Lavavalot on ollut, liian kuumat valot on ollut. Niin, varmaan aika tyypillinen semmoinen kuin tuottajan persoonallisuus, että mielellään sitten jää taustalle. Varmaan aika moni pystyy sitten samaistumaan kyllä varmaan tuolta tuottajapuolella just tähän valintaan tietyllä tavalla. Jep. No mennään nyt siihen tuottamiseen sitten, kun mies kerran siinä on, niin kuvaile ittees ihan tälleen tekemisen tasolla biitin tekijänä, räppituottajana tai poptuottajana. Onko jotain vaikka tällaisia MGI-tuotannon peruspilareita, niin kuin mitä löytyy aina? Mistä lähtee? Mitä siellä on? Semmoinen MGI-kudelma haluttaisiin luoda tähän. Toi on kyllä vaikea. Miten se prosessi menee? Toi on vaikea. Niitä on niin paljon, että mäkin olen tehnyt niin monenlaisia. Että ei oikein semmoista, mä en koetaisi mitään sellaista tavaramerkki-soundia muodostunut oikein. Joku voi olla eri mieltä, mutta niitä on niin paljon. Sitten mä oon tehnyt niin kuin koutuotantoina niin paljon myöskin, mikä on niin kuin ollut varsinkin niin kuin loppuvuosina. Niin tosi paljon tehnyt niin kuin kimppatuotantoina juttuja, mikä on ollut ihan mahtavaa niin kuin tapa myöskin laajentaa sit tekemistä. Niin en mä oikein koe, että siellä on mitään semmoista tavaramerkkiä, mutta et varmaan rumpuihin mä oon aina kiinnittänyt huomioon, että ne olisi niin kuin ne knokkaisia. Jotain tarttuvuutta niissä biiteissä pitäisi aina olla. Sitä mä oon koettanut valvoa. Joku huukki itsessään siinä biitissäkin pitäisi olla. Se on, niinku, se on ihan niinku essential. Mutta rummut on varmaan niinku kaikista tärkeä. Silloin kun mä menin joskus New Yorkiin kokeilemaan onnea, niin joskus 2007. Niin siitä puhutaan myös. Joo, voidaan mennä siihen, mutta se niin kuin ensimmäinen juttu, kun mä soitin mun biittejä siellä, niin se kaatui niihin rumpuihin se niin kuin koko homma tavallaan mun syliin. Et niin kuin se, mä tajusin silloin, että tässä on niin kuin tässä tavallaan bounceissa ja swingissa ja kaikessa on niin kuin valovuosia matkaa vielä siihen, mitä se pitäisi olla. Niin kuin, että jos haluaisi niin kuin tavallaan Suomessa, sit tavallaan Suomessa on tietty groove, mihin me ollaan totuttu, ja varsinkin niin kuin siihen aikaan oli niin kuin se on hyvin sellainen niin kuin suoraviimainen. Tasabiitti tyyppinen, tai mitä tahansa, mutta suoraviimainen, mutta sit kun niin kuin oikeasti mennään niin kuin halutaan niin kuin tehdä autenttista vaikka rap-tuotantoon, niin kyllä niin kuin sun pitää osata ne rummut, että se kaikki muu on niin kuin kyllä vaan plussa. Että jos se niin kuin oikeasti miettii noit kovia niin kuin legendoja tuottajia, vaikka äsken mainittua Timbalandia vaikka, niin se, se on niin kuin rummut on just semmoinen juttu, että ne ei niin kuin tavallaan, sä voit kuulla, että no tässä on aika samantyyppiset jutut vaikka kahdessa eri biitissä, mutta ne on ihan ne on niin nyanssi fiilisjuttuja, ne mistä niin kuin se tulee, se vaikka se tietty bounce, että
Että sitä ei niin kuin välttämättä, mä en niin kuin alku edes hiffannut. Mä olin silleen, että on, mulla on ihan samanlaiset tässä näin, että nämä on ihan samanlaiset rummut. Sitten että se jengi on vaan silleen, että ei, että niin kuin, että siitä puuttuu joku fiilis. Se on jotain millisekkoja, joku tiedät, että se niin kuin haitsu on niin kuin väärässä paikassa tai snare pitää olla vähän takana. Se on ihan siis semmoista niin kuin tiedettä se tavallaan se, miten ne rummut pitää toimia. Siinä on kyllä ollut paljon tekemistä. Mutta sitten kun sen koulun on käynyt läpi, niin niin kuin, sehän menee DNAhan tavallaan. Mitä sä oot mieltä, jos mä syytän tässä viime vuosien räppituotantoa, niin tietynlaisesta, ei nyt rummuttomuudesta, mutta ainakin, etten rummut potki silleen, kun jotenkin on niin kuin tottunut, niin Siis Kari häiritsee vanhana miehenä nyt se, että nuoret sanoo bängereiksi biisejä, mitkä ei ole bängereiksi. Niin, jotenkin, että sitten jotenkin itsekin ajattelen, että kyllä aina niin kuin pitäisi kunnon rummut olla, niin oot sä ajatellut tätä silleen, että miten ei potki enää, miten voi olla maailman suuri hitti ja tässä ei ole niin kuin kikkiä ollenkaan. Ei se mua niinku häiritse. Musta se ehkä se bangerin käsite on vähän muuttunut vuosien varrella. Et se ei ole ehkä enää sitä, mitä se oli silloin, mutta. Joo, siis niinku, jos vaikka trap soundia miettii, niin sehän on niinku, kehittynyt tässä kanssa niinku 2010-2020 ihan älyttömästi. Tuossa oli niinku, nyt on ja oli varsinkin tuossa niinku muutaman vuoden ajan ollut semmoinen vaihe, missä niinku sellainen ätäkki puuttuu niinku siitä kikistä kokonaan. Et se on niinku tosi semmoinen vaan subi-bassipainotteinen. Se niinku bängi tavallaan ja se on ihan fine. Se on aika rujoa, mutta niinku siitä puuttuu se semmoinen niinku knock ehkä tietyllä tavalla. Mutta vaikea sanoa, ei se mua niinku häirinyt mitenkään. Et mä dikkaan kaikenlaisia, kunhan ne on vaan niinku niin sun fiilistä. Miten semmoinen ihan niin kuin mekaaninen tekoprosessi, niin miten sä kuvailisit? On tietysti varmaan erilaisia inspiraatioita lähtee niin kuin työstään, mutta jos käyt niin kuin hommiin, niin mistä palasista lähtee muodostumaan? Tietysti varmaan ne rummut ekana, mutta niin ei varmaan niin kuin mitkä olisi niin kuin tämän päivän työvälineet ihan vaikka? Varmaan joku niin kuin, joku luuppi se varmaan on, jos se on joku sample tai joku melodia tai sointukierto tai joku tämmöinen, että se on varmaan se. Mä teen tosi paljon, jos mä nyt teen, nythän mä en ole viimeiseen pari vuotta ihan hirveästi ehtinyt niin kuin biittejä hakkaamaankaan, mutta jos mä teen, niin mä teen sellaisia, että mä saan niin kuin idea jostain niin kuin melodiasta tai sitten jostain samplesta tai jotain. Tai sellaista. Sitten se lähtee niinku puhtaasti siitä, että sillä on joku tarkoitus sillä biitillä. Että se, että menee vaan niinku kokeilemaan jotain, niin semmoista mä en ole tehnyt pitkiä aikoja. Mm. Että sillä pitää olla joku, että mä näen sen ja kuulen sen jo valmiina oikeastaan. Ja. Että jos mä käytän puoli tuntia tähän tai tunnin tähän, niin mä tiedän millään siitä tulee. Että se on niinku se lähtöajatus ehkä nyt. Joo. No niin, eli siis kävi kuitenkin ilmi, että olet vähän tehnyt jotain. aina. Sä oot tuottanut tosi laajasti meillä ja muualla läpi oikeastaan hip-hopin koko värikkään kirjon kaikenlaista ja monenlaisia artisteja, monenlaisia tyylisuuntia plus sitten hirvittävän määrän vielä monipuolista pop-tuotantoa siihen päälle. Jos mietit itseäsi tuottajana, niin millaiset artistit, millaiset projektit on ollut sun uras varrella mielekkäimpiä, motivoivimpia, mielenpainuvimpia? No, tämä on kyllä vaikea. Kyllä se varmaan, niin kuin, varmaan sama juttu kuin mikä vaikuttaa siihen, että ylipäätänsä innostuu jostain artistista, vaikka tänä päivänä on se, että vaan siinä on joku silloin joku oma juttu tai talentti tai joku niinku kyky, joka välittyy sieltä niinku tekemisestä. Et kyllä se varmaan niinku siinä on, että sehän on tosi subjektiivista, että mistä sitten niinku, mihin just mä tai mihin kuka tahansa sitten niinku tykästyy, mutta kyllä se jotain niinku tollaista kaipaa, tuommoista niinku omaa niinku omaleimasta talenttia, erottuvuutta. Että
varmaan niin kuin, varmaan ne on ollut niin kuin kaikista mageimpia tuottaa, kun sä niin kuin samalla kun sä teet, kuulet sen lopputuotoksen tai äänität sitä itse tai mitä tahansa, niin sä niin kuin, se tavallaan herää henkiin se tuotanto sen artistin kautta. Sehän on se niin kuin, se on se idea koko jutussa, mutta joo, en mä tiedä, pitäisi varmaan miettiä vähän, jos jotain nimiä haluaisi tästä muistella, mutta ei niin kuin ainakaan suoraan tule. Ehkä niitä vielä tässä nousi. Joo. No tää on tällaista, pistetään sut tiukille tässä, on kaikesta tekemisestä on vaikea tietysti tuolla. Niin, kun biisi on julkaistu joku satoja, niin mutta se voi olla, no niin, mutta se voi olla, että joku jättää erityisen jäljen, niin kaikesta tekemisestä katsoo taaksepäin, niin pystytkö pinpointtaamaan, että mistä sun tekeleestä sä oot kaikista eniten ylpeä? Sen ei tarvitse, tämä ei tarkoita samaa kuin mikä on paras Henkka Lantzin tekemä biitti esimerkiksi, vaan niin kuin, että tässä mä sain olla mukana, tähän mä jätin jäljen mun tuotannolla. Niin kuin ylpeyden aihe numero yksi. On kyllä, tämä on kyllä vaikea. Ei me helppoja laiteta. Ihan mahdot. Mulla on aika paljon noita, mitä joitain voisi sanoa. Mutta ehkä yksi semmoinen niin kuin mielenkiintoinen ja merkittävä keissi on ollut joskus varmaan 2013 tehtiin semmoista duo kuin Visin ja Yandel, jotka jotka on niinku tuolta reggaeton skenessä massiiviset artistit, ja oltiin niin kuin, tehtiin aika paljon niiden albumia silloin. Ja siellä oli yksi biisi Sean Kingstonin kanssa, mikä me tehtiin silloin ja noin. Se oli iso prosessi, iso oppimisprosessi, ja tavallaan niin kuin lähtee ihan kylmiltään niin kuin omaksua sitä musaa ja tavallaan, että mikä siinä toimii. Miksi just mä olisin oikea tyyppi tuottaa niin kuin tavallaan tosi silleen niin kuin striittiä, reggaetonia tavallaan. Niin tavallaan se käy ihan vaan että kopioimaan lähet. Jep. Et se oli niinku, mut se on tosi onnistunut projekti, ja se oli niinku Latin Grammy ehdokas se albumi ja muuta ja noin. Wow. Et se on semmoinen, mikä mun mielestä onnistui hyvin, mistä voi olla ylpeä, että se meni ihan makeasti. Nyt kun sit kuuntelee, niin ne oli sen ajan soundeet, että se noin aika on mennyt eteenpäin, mutta mut siihen aikaan. Ja edelleen se ehkä niinku hollolampoja sille, että se päätyy ja niinku onnistuu ihan niinku todella kaukaisella kentällä, niin se on kyllä aika hieno juttu. Ja ainahan musasta kumminkin kuuluu se, että aika milloin se on tehty. Että tai joista ei ihan klassikoista. Ei välttämättä kuulu, mutta no ne enemmänkin edustaa sitä aikaa, mitä ne on. Niin, se on hyvin sanottu. Mutta joo, se oli mielenkiintoinen prokkis muutenkin. Siinä oli niinku, se oli iso keissi. Se niinku duo oli ihan massiivinen niinku tuolla Latin skenessä. Miten tällaiseen päädytään? Millä helvetillä jääpä on siellä keskustelussa ollut, että tämä kaveri ottaa tästä nyt ison vastuun näistä tuotannista? Joku no jos noin jenkkivuosina oli kaikenlaista manageria ja biisi plugaajan kaveria, että sieltä jostain. Niin kuin mä en tarkkaan muista, mikä siinä on ollut se niin kuin kuvio, mutta siisti keissi se oli. Siinä oli resurssit kunnossa ja Jäbillä oli silloinkin, Visin ja Andelillä oli iso meininki. Ja on edelleenkin, ne on edelleenkin pinnalla ja suosittuja. Kovaa meininkiä oli siihen aikaan. Miten jos heittää sitten koko paletin päälaelleen, ja onko jotain sellaista vaikka, että käytit hirvittävästi aikaa ja voimavaroja ja vaikka olisi ollut resursseja mielettömästi käytössä ja joku prokkis, mihin on panostettu ja muuta, ja sitten se onkin mennyt odotuksiin näihin ihan mahalleen. Onko jotain sellaista, että tästä olisin kuvitellut, että tulee isompi suksia? Tai että en olisin halunnut isompi. Niin, no niin, onko joku, että voi paskaa, että tämä oli mulle rakas juttu, mutta se ei lentänyt niin kuin. Varmaan niin kuin, tämäkin on vähän sairaan vaikea. Mutta kuten sanoin, ei ole helppo. Varmaan
Jep, varmaan noista niin kuin jenkkituotannoista niin tota, löytyy enemmänkin noita juttuja, sit, jotka ei ole niin kuin mennyt niin isosti kuin olisi voinut mennä tai ei ole niin kuin ei ole päätynyt sitten niinku semmoiseen huomioon tai sinkuiksi tai muuta, mitä olisi ehkä pitänyt. Tai sitten on liikannut ne biisit tai mitä vaan. Mä oon niinku, varmaan, ei ehkä suurin osa, mutta iso osa mun tota, niinku jenkeistä tehdystä diskografiasta on niinku jotain mixtape-biisejä ja liikanneet biisejä ja tommosia. Eikö sulla ollut jotain niin kuin Justin Bieberia siellä? Ja... Joo, kyllä siellä oli kaikenlaisia. Ihan siis ihan laidasta laitaan. Muistan siis yksi tota, biisi, mikä me tehtiin French Montana ja Kevin Gatesin kanssa silloin. Niin, tota, se olisi ollut kova biisi mun mielestä, mutta se on joku tota, taisi päätyä vaan jollekin mixtapeille. On siellä niin kuin, on siellä tota, Burning taisi olla sen biisin. Mitä tapahtuu, kun noin käy? Onko niinku siinä kundeilla on ollut se biitti hallus? Kuka siinä vaiheessa on saanut dollareita vai onko kukaan? Ja sitten kun se päätyy tuollaiseen unofficial jakeluun, jengi myy kulmilla mixtapeä tai niinku näin, niin jääkö siinä sitten ihan helaksi koko homma. Se ei kerrytä ikinä enää mitään. Ei kerrytä. Mixtapein myyjälle. Joo, ei se kerrytä mitään. Et se on niinku, jos ehkä siitä on joku track fee maksettu, mutta monesti ei. Siellä on paljon juttuja, jotka on mennyt ihan vaan niinku. Ghetto platinat ei sitten tota Lantsin tilille kilaa siinä. Ei todellakaan. Sellaisia pyörii siellä. Kaikenlaisia. Onko niihin annettu sitten luvat, kun joku laittaa tolleen mixtapeille sen, vai onko ne vaan silleen, että okei. Okay. Siellä on molempia. On toi suomalainen ja fuck him. Siellä on molempia, että on joko kysytty tai sitten ei ole kysytty. Silleen, minkäs teet? Niin, on niitä paljon tullut siis vastaan tota, että on vaan käytetty biittejä. Eikä ole paljon, ei ole kyselty, mutta se on tietynlaista edunvalvontaa sitten. Mikä ei ehkä ihan ollut kohdallaan, mutta sit se on myös hyvä muistaa, että tuolla niin kun, varsinkin silloin, kun mä oon operoinut tuolla niin kun hip-hop-skenessä, niin kun esimerkiksi Jenkeissä, niin, on se kyllä aika viidakkoakin silleen, että ei siellä, niin kun, ei siellä mitään edunvalvontaa oikein pysty suorittamaan. Että se on mitä se on. Että siinä pitää niin kun ehkä hyväksyä se pelihenkikin jonkun verran tuottajana. Varmaan kaikki. Tai ehkä kaikki, mutta aika monet tuottajat on, jotka siellä operoivat, niin käynyt läpi sen mixtape-rundin ja sitten sieltä ehkä rakentanut sen niin kuin, tota askeleen sitten pidemmälle. On se varmaan sitten tietysti, no se voi olla varmaan äärimmäisen turhauttavaa, jos tota käy, että taas oli niin lähellä, mutta sitten päätyikin tuonne katujulkaisuun se homma, mutta ehkä siinä ainakin tietää sen, että on se oikeisiin korviin päätynyt ja joo. Sitten, että I'm this close. Niin, varmaan sitten, kun se niin kuin, on sille up and coming -moodissa itse, niin ei sitä edes niin kuin, silleen, ei sitä ainakaan silloin mä en miettinyt silleen, että voi vittu, että niin kuin, nyt mun niin kuin, oikeuksia loukataan tässä, vaan se on ollut enemmänkin silleen, että okei, että mulla on niin hyviä biittejä, että noi on halunnut hypätä silleen, että noi tyypit kuulee niin kuin, tuhansia biittejä. No. Että ei se ole niin kuin, mikään tota, itsestäänselvyys, että ne haluaa niin kuin, hyppää ja niin kuin, siunata jonkun sun biitin, että se on niin kuin siihen aikaan ollut se mentaliteetti mulla. Mitä kaikkea sulla oli silloin? Eikö siellä ollut siis, muistaaks mä nyt ihan väärin, eikö sulla joku 50 Cent juttu ollut siellä? Oli joo. Kyllä mä siellä, niin kuin niin New Yorkin vuosina varsinkin, niin aika nopeasti pääsi operoimaan sinne niin kuin skeneen. Mun ensimmäisiä placementteja silloin, kun mä menin sinne joskus, niin oli tota, jotain niin kuin Diplomats, Dipset-juttuja silloin. J.R. Writer joku ihan sen jotain ekoja, niin kuin, ei nyt ehkä sulla ekoja teippejä, mutta aika lähelle, että se oli niin kuin, se oli varmaan ekoja, ja sit sieltä niin kuin, oli siellä sit G-Unit juttuja ja 50 Cent. Itse asiassa mä tuotin sen jonkun Fat Joe Dissi-biisin silloin, se oli kova. Kova jäpä silleen vanhalta Terosquad fanilta. Voisi soittaa sitä. Elephant in the sand. Joo, just se. Kyllä. Just se, joo. Se olit sinä. Kyllä.
Miltä tuntui, kun suurta idoli, rap-idoliasi Fat Showta dissattiin sun biitillä? Ehkä se kertoo siitä, että mä en ole koskaan ollut mitenkään niin kuin Die Hard noissa niin kuin henkilöhaamoissa, koska mulle se oli vaan niin kuin makea juttu. You ain't loyal. Siinä oli Tony Ayo. Siinä oli siinä muitakin G-Unit-tyyppejä siinä biisin muistaakseni. Mutta ennen kuin mennään näihin ulkomaiden tai Amerikan vuosiin syvemmin, niin jos kukaan meidän kuulijoista ei olisi ikinä kuullut yhtäkään sun tuottamaa biisiä, ja sun pitäisi heittää sieltä hatusta vaan yksi. Et tsekkaa tää. Niin. Tää on viimeinen näistä. Mikä se olisi? Sonnin taakan tsekkaa, jos et usko. Tää on klassikko. Tää kysytään kaikilta artisteiltakin. Niin. Tää on kyllä, nää on niin pahoja, että... En mä oikein tohon kyllä yhtä pysty sanoa. Et ehkä niinku... Ehkä sellaisia, niin kun jos miettii vaikka tätä kotimaaskeneä niin tai tätä musakenttää ylipäätänsä, niin siellä on ollut jotain semmoisia, mitkä on niin kuin musta tuonut ehkä siihen hetkeen jotain uutta soundia, niin kuin vaikka Tipan mehu, mikä tehtiin sillä Robin Vreden kanssa ja niin kuin, mikä silloin tietyllä tavalla niin kuin oli ehkä vähän niin kuin unexpected hitti. Se on niinku musta edelleen niinku ihan niinku makea tuotanto. Tää on vaikea. Sit tossa on niinku ehkä... tää on kyllä paha. Tää on helvetin paha. Valmistetaan sun aivoja tähän loppujaksoon. Katsotaan, joudut vähän miettimään. Tökkiä. Järkyttävän vaikeita. On tosi vaikeet kyllä. On tosi vaikea löytää tommosia niinku, joilla olisi niinku jotenkin, jotka olisi silleen niinku tsekkaamisen, erityisesti tsekkaamisen arvoisia. Sitten kun siellä on tosi paljon hyvää musaa. Niin ja huonoa. Sitäkin, mutta... Oma sun vitsiviittäjiä kuuluu. Mutta on toi tälleen ihan tästä... hatusta nyt ihan vaan funtsiin, että sä oot ollut hienojen artistien tollasissa kyllä niinku breakthrough-hetkissä paljon, että siellä voi olla niinku lisääkin siellä, että niinku, et sä oot ollut Robinin nousussa mukana, sä oot ollut tuomassa Eveliinaa, jossa kanssa oli niinku sitten, että et yhtäkkiä tulokasartisti Eveliina ja Evil Stöö. Ja niinku niin. jänniä niinku juttuja, että monessa hienossa uuden luomisessa ollut mukana. Joo, siis noita on niinku mietitty monesti niinku artistien kanssa silleen, ehkä just sen kannalta, että mikä olisi yllättävää eikä niin geneeristä. Ja just Pirhosen Simon kanssa, joka terveisiä Simolle, niin joka tekee loistavaa aeterduunia edelleen. Niin kun ollaan tehty pitkää hommia kimpassa, niin monet noista prokkiksista on niin kuin Simonkaan tehty ja ideoitu. Ja siellä on niin kuin ollut makeet yllättäviä soundivalintoja tai just kollaboraatioita tai tommosia, jotka on resonoinut hyvin kyllä jengiä. Niistä on niin kuin erityisesti kyllä jäänyt hyvä fiilis. Et musta on niin kuin kiva tehdä yllättäviä yhteistyötä esimerkiksi. Mähän on suuri niin kuin kollaboraatioiden ystävä. Mä teitäkin patistaa aina tekee fiittejä, mutta se on musta mageeta, kun niin kuin erilaiset energiat yhdistyy biisillä ja niistä tulee niin kuin tai siis tavallaan se osumatarkkuus on tietyllä tavalla niin kuin hyvä kyllä silloin. Hyvä. No, nuori herra Lants on siellä siinä vaiheessa jo Lahdessa asuessaan, niin ollut siinä pisteessä, että tämä Suomi ei enää riitä. Ja minkälaiset tilanteet, ajatukset johti siihen, että tähtäin uskallettiin kääntää ulkomaille lähtemiseen? Minkälaista tekeminen oli niin kuin jonkin aikaa etänä maailmalle? Tarjosit varmaan tuotetta, mutta muistele vähän sitä aikaa, että
Nyt tästä tuli ihan niin kuin arkea ja normaalia, että ulkomailla ehkä käytetään mun tuotantoa. Ja miten se niin kuin alun perin alkoi se ulkomaiden, ulkomaiden valloitus niin sanotusti? Pelinalauksia no sinne maailmaan. Kyllä siitä niin kuin tulee kyllä tota kokenut olo, kun puhuu niin kuin tällaista memorileiniä. Mutta sä oot ansainnut sen. Älä on niin suomalainen ja vaatimaton. Kyllä, mutta se on tavallaan, että kun sä mietit niin kuin silleen, että hetkinen, että MySpacein tulo oli, tiedätkö, mun, niin kuin, mun kansainvälisen uran niin kuin, yksi niin kuin käynnistyspalvelu. No juuri näitä mä haluan kuulla. Niin, tavallaan siitä tulee aika semmoinen, tiedätkö, kun toi digitaalinen. Niin, digitaalinen niin. Maailma elää niin nopea, että sillä kukaan enää muista MySpacea. Mutta mut silloin se oli uutta ja just näin. Kaikki oli aika lailla hitaampaa. Se tarjosi niinku mahdollisuuden verkostoitua ja sehän oli niinku periaatteessa luotu. Siellä oli käyttäjäprofiileitakin tietenkin varmaan kaikille meilläkin tässä, mutta sitten se oli niinku tosi paljon artistikeskeinen myöskin MySpace, joka oli sitten ihan loistava tapa. Kaikki oli siitä vähän niinku uutuuden ihmeissään. Me oltiin kumminkin sitä sukupolvea, että netti-MC oli silleen huono asia, mikä on tosi ironista taas nykyään myös, vanhen hyvin. Totta. Mutta ei meillä ollut MySpaces mitään muuta kuin joku bändiprofiili tyyllä. Niin. Ei mulla varmaan ollut niinku mitään henkkot profiiliä, mutta niinku just tuolla tuottajaprofiili, niin se on ollut semmosia, sehän on avannut ihan uuden maailman niinku MySpace tavallaan, sulla on niinku tavallaan sosiaalinen media, entä on ollut niin kuin ennen Facebookia ja muita. Että sulla on sosiaalinen media, mistä sä voit niin kuin löytää kenet vaan. Mm. Ja tavallaan siellä vielä niin kuin alkuvaiheessa tosi monet artistit, aika isotkin artistit vastaili itse tyyliin niin kuin nykyisiin direct messageihin. Se on ollut niin kuin tosi käänteentekevä tapa niin kuin lähettää biittejä. Silloin alkuvaiheessa. Mä luulen, että sieltä on saanut sitten semmoista niinku responssia ja rohkaisua siihen. Et, ja sitten sitä kautta muutaman kontakti, jotka on ollut silleen, että hei, tuu tänne niinku New Yorkiin, että tsekataan hommia. Ja sitten niinku, sit siitä lähtenyt vaan. Että sitten taas niinku, siitä, että mistä tuommoinen ambitio niinku kansainväliselle kentille on tullut, niin mä oon osaa sanoa, että kai se sisäsyntystä jotenkin on tämmöinen. Mutta se on aika makea juttu, niin kuin sanoinkin tuossa, että on niin kuin se eniten tyrkyttävin tyyppi meikäläisen ystäväpiiristä niin kuin ollut. Se on rohkeeta ja aika siistiä, että on niin kuin, että fuck, että kyllä tästä yhtään niin kuin pullistelematta, niin sä oot kuitenkin hiljaa mielessä sillä, että minusta voisi olla tuonne maailmalle, niin se on hieno. Joo, ja niin kuin kyllä Henkka sanoi jo niin kuin alkuunkin, että verkostoituminenhän on ollut kyllä aina sillä jäämän vahvuuksia. Kyllä varmaan niin kuin. Let's build, aivan. Niin, kyllä varmasti siis, niin kuin varmaan tässäkin muutaman kerran tullut just sanottu, että kollaboraatioita ja koutuotantoja ja kaikkea. Että kyllä se on ollut tosi vahva osa mun tekemistä, että en mä niin kuin itekseni niin kuin missään vaiheessa olisi niin kuin, ehkä niin kuin tehnyt semmoista polkua, kun on niin kuin tullut tehtyä. Että kyllä se on, niin kuin, siinä on tosi paljon niin kuin symbioosea niin kuin ollut matkalla. Tosta varmaan sitten tosta vaiheesta alkoi niin kuin sit omanlainen era sitten tuonne niin kuin KV-puolelle. Menikö sieltä MySpacein kautta ilman mitään välikäsiä tai manageria jollekin jenki-artistille, mikä saatettaisiin tietää, niin lähetiksä ja joku vaan veti joo sun biitille silloin? Kyllä sieltä meni paljonkin, mutta semmoisia, mitä ehkä joku voisi tietää, Terminology oli silloin. Boston. Ainakin muistaakseni silloin, ja ketähän muut siellä on ollut. Siellä ei niin kuin varmaan semmoisia, mistä joku olisi tiennyt. Ehkä semmoisia enemmän Bubbling Under-nimiä silloin alkuvaiheessa oli helpompi saada. Ja sitten ne vähän niin kuin isommat keissit tuli sitten, kun meni itse niin kuin säätämään sitä. No miten se, sä et varmaan ihan kylmiltään syvää päähän, oliko se pedattuna jotain, tunsitko sä jonkun Will, joka mekin ollaan tavattu
Joo. Kuka oli maaginen William, mikä teidän yhteisen tekemisen siemen on ollut? Saat kertoa nyt jengille Willistä. Joo, joo, Will oli tota, muistaakseni joku niin kuin netin välityksellä tapahtuneen niin kuin kontaktin sit niin kuin friendi. Olisiko ollut niin, että silloin oli sellainen tuottaja kuin Jay Cardim, joka oli tota, joka, mä en tiedä, tekeekö se enää hirveästi juttu, mutta siihen aikaan oli ihan sairaan kova, kova tyyppi. Teki ihan törkeän kovin biittejä. Niin sen manageri Dan oli silloin tota, oli silloin sen kanssa mä olin koodissa ja Will taas tunsi sit Danin ja siitä se niinku se linkki lähti sit rakentuu ja Will ja sen friendit oli sit taas rakentaa niinku tuottajakollektiivia tai tuottajatiimiä silloin. Sen nimi taisi olla Guts and Glory Entertainment. Ja tota, senkin tuntuu tutulta. Joo, mä muistan tän. Joo. Mulla on varmaan ollut jotain. Lähdekö sä siihen niinku sitten osaksi? Joo. Sitten niinku tavallaan vähän niinku epävirallisesti mut sainattiin sit silloin niinku siihen tuottajaksi. Ja tota, ja klassisen Amerikan malliin pyrit vieläkin niiden sopimuksesta. Siinä ei muistaakseni ollut tota juurikaan mitään erityisen tota pitkää sopimusta. Et se oli ihan vaan tällä, että tehdään, splitataan tälleen. Ja hyvin, niin kuin, hyvin silleen niin kuin alkuvaiheen juttu. Mutta sieltä se niin kuin lähti se tota linkki. Sitten taas ne jäbät, Will ja, tota, ja Heck ja ketä siinä oli muita, niin ne tota, niillä oli studio, jossa ne sit äänitti esimerkiksi Dipset-tyyppejä paljon. Ja sitten mä menin niinku suoraan sinne, kun mä menin New Yorkiin. Ja se oli yksi niinku kontakteista, mitä mulla oli siellä. Menin sinne ja sitten siellä studiossa tietysti niinku tulee nopeasti mahdollisuus soittaa omia biittejä. Mm. Oliko se sitten jossain vaiheessa silleen, että Will itse tai Will ja kaverinsa, niin toimiksi ne niin kuin jonain oven avaajana sitten siellä valloispäin, että soppasko ne niin kuin sun, edustiko ne niin kuin sua jenkeissä vai onko mä ymmärtänyt väärin? Joo, kyllä silloin alkuvaiheessa varsinkin, niin se oli tosi paljon sitä, että tota, ne niin kuin edisti mun tota, tuotantoja silloin alussa tosi paljon. Ja sitten varsinkin Willin kanssa, niin sitten se tavallaan muodostui pikkuhiljaa siihen, että me alettiin tekemään kimpas myöskin tuotantoa. Et sekin teki biittejä, mutta ei ihan niin paljon kuin mä silloin alussa. Mutta sitten me ruvettiin tekemään kimpas. Siinä oli tosi paljon annettavaa just vaikka johonkin niinku rumpuihin. Just se tavallaan se Harlem swagi, mikä multa puuttuu. Olet ymmärrettävästi kokonaan. Se tavallaan se koko rumpugeimi on niin kuin sen jengin, joka sitten oli siellä studioilla, missä oli niin kuin Dipset väkeä ja tota Duke the God ja muut kävi siellä. Niin kuin, jengi muistaa, jotka on kuunnellut Dipsettiinsä, niin se koko rumpugeimi oli sieltä. Mä niin kuin implementoin sen sieltä periaatteessa sitten niin omaa tekemiseen. Mikä se oli sitten lähteä, kun oli kumminkin Suomessa niin kuin studiomeininki verrattuna Suomeen ja muutenkin sen niin kuin lifestyle, niin millaista tuota? Aika kulttuurishokkia se on ollut kyllä. Että on ollut aika erikoisia aikoja kyllä silloin, mutta tota, mut ihan semmoista niin kuin HC-grindia. Joo. Ihan puhasta vaan, niin kuin, ei mitään muuta kuin musaa vaan ja niin kuin lattioilla, sohvilla nukkumista tyyppistä hommaa. Että ihan siis päätönt hommaa niin kuin tavallaan siihen, että joku voisi kysyä, että mikä se niin kuin tavallaan silloinen välitön niin kuin tavallaan palkka siitä oli, niin sitä ei ollut. Että niin. Se oli vaan niin kuin pelkkää rakennustyötä. Että mutta ei sitä silloin niin kuin kysellyt, että mitä mä tästä saan, jos mä täällä niin kuin äänitän näitä jäbiä niin kuin 12 tuntia putkeen. Sitähän se, oliko se just toi G, kuka sitä puhuu. Kaimasi toinen Henkka, joka myös siipiä kokeillut Yhdysvalloissa, niin että se sitten taas paikallisten MC:iden työmoraali oli pikkasen erilainen ja erikoinen sille, että se vaan
ollaan studiolla, vietetään niin kuin maksimaalinen määrä aikaa ja sitten niin kuin 1% siitä on sitä. Ja nyt tuntuu, että käy vaan kopissakin silleen, että sitten siellä on vaan trackerit ja tuottajat ja äänittäjät silleen niin kuin valmiina. Tai nyt sua kiinnostaa mennä niin kuin koppiin, että oliko turhauttavaa, että ukot ei saanut aikaa vai onko jotain niin hyviä storeja. Lattialla makaa vasta dipset jäsenestä, joka äänittää kun huvittaa. Osa niistä teki varmaan siitä, osa oli tosi tuottelijaitakin, mutta en mä oikein muista, että kuka olisi ollut. Se ilmiö oli tosi kova, dipset oli tosi kova silloin ja just noin niin kuin Cameronia ja Jules ja noin oli niin, kuin niin isoja, että ne kävi vaan silloin tällöin siellä studiolla, mutta sitten noit niin kuin alemman portaan dipset, gängiä, niin kuin Hell Rally ja 40 Cal ja J.R. Ryder ja noin, niin ne oli silleen kyllä, niin kuin niitä me tehtiin tosi paljon siellä kyllä. Ja ne oli kyllä tosi tuottelijat, mikä varmaan näkyy niin kuin mixtapeen määrässä, niin kuin 40 Calilla on varmaan joku 60 mixtapea ulkona. Mutta se taas kuulostaa sille, että sitten ei ole kauheasti kyllä hiottu. Ei niitä ihan hirveästi hiottu, että se oli niinku sessio ja two-track mixi siinä saman tien ja sitten se oli siinä. Ei niitä niinku silleen tuotettu ja monesti se biittikin tehtiin siinä niinku on the spot. Mm. Ne seisoi siinä selän takana ja sitten. Nyt on hyvä. Niin. Mutta on sieltä tullut hyviä biittejäkin kyllä. Niin kuin nyt kun niin kuin jälkeenpäin miettii sitä niin kuin soundia, sitä Heatmakers, mitä se homma oli silloin, niin se oli ihan mahtavaa niin kuin soundia. Mutta joo, hurjaa aikaa kyllä. Ja aika silleen, niin kuin, niin kuin raju meininkiä siellä oli. Se tommosen niinku ton skenen niinku elämäntyyli on aika silleen kuin niinku gangsteri, että se on kaikenlaista meininki. Mutta hauskaa jälkikäteen muistella. Et kova hyvä niinku oppimiskoulu, tollainen studio tavallaan niinku missä kummottiksikin. Ei mua silleen niinku ei mua silleen, vaikka oli siellä niinku aseita ja muita niinku aina, mutta ei mua silleen, se oli tietynlainen, se kuitenkin niinku, siellä on tietynlaisessa niinku asemassa sitten kuitenkin siellä, kun tekee duunia siellä studiolla. Ei silleen. Niin ei kuitenkaan silleen aseohjelmalla joutunut tuottamaan. Siellä ei ollut Fordikään silleen, että laitapa ne nyt, noin rummut ei muuten lähde vielä. Ei onneksi. Mutta joo, kurjaa. Kova homma, mutta siis tosi hyvä jälkikäteen mietittynä, ihan niin kuin paras mahdollinen tavallaan tollainen niin kuin syvä pääty tuohon niin kuin jenkki niin kuin rap-tuotantoa, koska siellä pääsi niin kuin näkemään, mitä se on se niin kuin grindi, kuinka paljon sitä pitää tehdä ja tavallaan, ja sitten ennen kaikkea niin kuin sai tavallaan niihin omiin tuotantoihin tosi paljon sieltä, niin kuin sitä estetiikkaa, että soundeja ja groovea ja kaikkea. Niin kuin. No tässä on hyvä kohta kysyä, jos mennään just vaikka niin kuin me ollaan kuitenkin suurimmaksi osaksi rappipodcasti, niin jos mietit rap-tuotantoa ja bisnestä sen ympärillä, niin tuossa kun ravasit siellä, niin mitkä oli semmoiset kouriin tuntuvat aha-elämykset ja erot niin kuin rap-tuotantobisneksessä niin kuin meillä ja sitten siellä? Mihin olit tottunut ja mitä opit nykis? No siis valtavat erot tietenkin, että silloin meilläkin on tietysti ollut niin kuin hyvin alussa niin kuin rap-tuottaja game täällä Suomessa, kun mä oon niin kuin lähtenyt silleen niin sanotusti pois, että ei siinä niin kuin ihan hirveästi mitään oikeastaan niin kuin kulttuuria ollut silloin, että en mä sillä oikeastaan sano, että mikä se Suomessa on ollut. Frendit teki niin kuin musaa keskenään tyyppistä. Se on tavallaan. Niin kuin, hyvin sanottu. Että eikä siellä niin kuin
niin sanotut korvaustasot ollut mitään niin kuin jättimäisiä, mutta tavallaan kaikki oli kuitenkin siinä samassa aallossa. Että sen mä oon ymmärtänyt vasta jälkikäteen, että tavallaan sille tavallaan niin kuin suomirapin niin kuin kehitykselle ja nousulle ja tavallaan niin kuin, vaikka siinä on ollut mukana niin kuin tekemässä paljon, niin on sille niin kuin paljon velkaakin myös, koska se on tehnyt meidän niin kuin kaikkien uraa siinä samalla. Mut sitten se niinku jenkkihomma niin aika sille aika moninaista siellä, et niinku hyvää jengiä ja niinku hyvin hoidettuja asioita ja sitten huonosti hoidettuja asioita. Hyviä korvauksia ja niinku ei korvauksia ollenkaan. Varastettuja biittejä ja ei krediittejä ja ihan laidasta laitaan. Onko sulla tietenkin silleen niin varastettu biitti, että joku on toinen niin julkaissut sen omanaan? On siellä niitäkin. Wow. Mun oli jotain julkaisuja ollut silloin ihan alkuvaiheessa, missä niin kuin, mitkä on vaan niin kuin mennyt eteenpäin, eikä kreditoitu ollenkaan, eikä ole niin kuin kerrottu edes mitään. Kai se niin kuin vähän kuin varastuksen tunnusmerkit täyttää, mutta ei siinä niin kuin oikein... Ei siinä niinku oikein voi ihan hirveästi lähteä niinku tavallaan perään huuteleekaan, kun miettii sitä hierarkiaa, mikä siellä on. Ja kun itse on silleen niinku 20 ja ei ole niinku kaikista kovin lakimies armeija takana. Ja siinä ei niinku ihan mikään teostoyhteyshenkilö niinku ihan hirveästi jeesaa. Muusikkojen liiton lakimies siinä. Puhutaan niinku New Yorkiin hip-hop-skenestä. Niin. Se on aika silleen no can do -tyyppinen case. mutta ei noin niinku, joskus niinku tulee aina puhetta just uusien tekijöiden kanssa tosta, että jos nyt niinku, että jos niinku teoksia päätyy niinku väärinkäytetyksi tai noin, niin se on aina niinku, nykyään tilanne on niin paljon parempi, että pystyy niinku träkkäämään paremmin ja pystyy oikeasti saattaa niinku vastuuseen noista jutuista, mutta se niinku, aina se ei ole ollut se juttu. Mutta ennen kaikkea noin, että niinku, mä oon kattonut sitä aina niin, että kun mä oon tehnyt tosi paljon, mä en ole niinku varjellut mitään mun biittejä tai mun niinku teoksia, silleen, niinku jotain niinku aarretta, niin mä oon aina vaan kattonut, että se, että niinku jutut levii, niin pääsääntöisesti se on ollut hyvä juttu mulle. Ja kyllä sieltä sitten niinku lopulta niinku käänteen ja toisen kautta sitten kertyy niinku kaikenlaista niinku hyvää. Mä halusin edelleen jäljittää sen meidän kato mun käteen biitin. Jep. Missä se oli ESPN:llä ja jep. Jossain Kyrie Irvingin esittelyvideossa. Se on kato mun käteen biitti soinut ESPN. Joo. Siis mulla on jengi voi mennä tsekkaamaan, mutta kato mun käteen videokommenteissa on esimerkiksi jenkeistä jotain, että peuku tai jos löysit tänne Kyrie-videon takia tai jotain. Että missä niin Mountain Dew-mainoksessa se oli. Se on niinku muutamaan otteeseen niinku siis se on Mountain Dew-mainoksessa, niin tosta pitäisi saada niinku kunnon korvaus. Ja kun se ei ole ihan niinku vaan se, että jotenkin, et sä oot nostanut jostain samasta sample-pakista, että se on niinku siis... Ei, se on siis... Se on todella erikoinen. Se on käytännössä lähes yksi yhteen sama biitti. Että se on niinku hyvä esimerkki siitä, miten noita on niinku levinnyt aika hallitsemattomasti noita joitain biittejä tuolla. Niinku, niitä on tosi vaikea valvoa. Ehkä niitä pystyisi valvoa paremmin, jos tavallaan pitäisi sen niinku tosi tiukkana sen, että miten niitä levittää. Mutta sitten samaan aikaan niin siinä on... Siinä on kääntöpuolensa. Joo. Ja siis mä ymmärrän aivan täysin niin kuin siinä vaiheessa, kun sulla on ollut sit matskua niin kuin tuolla tyrkyllä ja muuta. Ja niin kuin sitten, että Tuon noita. Ikinä ollut niin kuin katkera siitä, se on vaan ollut niin kuin erikoinen. Eikö sulla ole käynyt joskus niin kuin muutenkin sitä, että on mennyt niin kuin biitti ja mennyt samaan aikaan Suomeen ja On. Se on just niitä, kun niin kuin mulla on ollut paljon blukaajia, jotka on edistänyt biittejä ja niin kuin trackeja tuolla, niin sitten tapahtuu päällekkäisyyksiä, mitä on mahdoton valvoa. Ja tuossa on siis, niin kuin jos miettii mun niin kuin katalogia, niin se niin kuin tavallaan julkaistujen biisien katalogia, kun sekin on niin kuin iso, niin siellä on
siellä on paljon juttuja, jotka on niinku, jotka on tosi tosi vielä niinku silleen epäselviä. Ja siellä on siis mulla on uran varrelta juttuja, missä mun niinku nimmari on ja että se väärennelty johonkin niinku tuottajasoppareihin ja niinku tommosia. Wow. Tommosia niinku kaikki, että kun paljon tekee, niin tota sattuu ja tapahtuu, mutta et oho. Yhtäkkiä niinku tulee mailiin joku soppari, että tota niin sulla oli tällainen juttu, sit kattoo niinku, että eihän toi ois mun nimmari. Että tota et selvä kyllä. Ja niinku siis millaisia niinku tuottajasoppareita? Jostain biisistä. Tota niinku johonkin käyttöön. Wow. Niin. Wow. Tämä oli eka kerta, kun kuulen tästä suuntaan. Niin. Joo, kyllä niitä on kaikenlaisia. Uhuh. Että ei kyllä silleen mikään niin kuin yllätä. Että. Mutta tavallaan niin kuin, se on tätä aika viidakot kuulostaa. Mutta kuten sanoit, niin varmasti on asiat paremmin nyt. Ja sä oot ollut kuitenkin sitten tuossa mielessä ehdottomasti tienraivaaja osastoa, että onhan toi itse asiassa tästä käännän tämän kysymyksen, että mikä fiilis sulla on nyt katsoa, kun nuoret Suomi-tuottajat nyt sitten aika niin kuin järjestään osaa ja uskaltaa ja tähtää ulkomaille ja niin kuin, että se on aika selvää, että tähtäin on tuolla ja tota, MDS tiedät hyvin ja tota, siellä on kollektiivia nuorille tuottajille nimenomaan ulkomaille tähtääville tuottajille tota, tietä tasaamassa, niin tota, millä fiiliksellä sä katsot, tota, että nykyään täältä uskalletaan lähteä rintakaarella maailmalle? No siis tosi hyvällä fiiliksellä, että tota, toihan on, niinku, toi on mahtava juttu. Mun mielestä ehkä toi niinku Instagramin niinku direct-boksi on niinku tämän päivän tota, MySpace ehkä omalla tavallaan. Paitsi jos yrittää ottaa T-Painille viesti. Aivan. Kaikki on. Sori, hyvä välivitsi, mutta näittekö tästä juttua, kun T-Pain nyt löysi, että siellä on tämä niinku viesti pyynnöt ja ollut silleen. Supertähdet ollut siellä. Tämäkin meni nyt ohi, kun en vastannut. Joo, ehkä se ei kaikille toimi, mutta kyllähän niinku, mä tiedän, että tosi monet on niinku skorannut placementteja niin kuin sitä kautta ihan puhtaasti niin kuin looppipohjaisesti tai mitä vaan niin kuin biiteillä. Että tosi mun mielestä magea ja niin kuin toihan on pienempi toi maailma kuin koskaan. Että samaan aikaan sitä kilpailua on niin kuin todella paljon. Luuletko, että on niin kuin paremmin asiat just vaikka tuolla niin kuin oikeuksien valvomisen kanssa sillä, että onko se niin kuin ollaanko noista asioista tarkempia vai voiko siellä edelleen tulla vedätetyksi ihan yhtä helpolla? Varmasti voi. Varmaan se on niin kuin, kyllä mun sellainen fiilis on, että on toi jonkun verran mennyt eteenpäin, toi niin kuin ilmapiiri. Ja musta tuntuu, että jengi, jotka niin kuin työskentelee niinku tuottajien takana tai tuottajana tai muuta on niinku lähtökohtaisesti valveutuneempia, koska tieto on niin paljon enemmän saatavilla ja kaikenlaisia niinku konsultaatioita ja tutoriaaleja vaikka mitä. Mut edelleen tietysti noissa saa olla tarkkana, että se niinku krediitti ja korvaus tulee sille, kelle se kuuluu. Ja noin pitäisi niinku tietysti aina sopii ajoissa ennen julkaisua ja kaikkea, mikä on niinku monesti tosi tosi haastavaa, ellei mahdotonta. Et se on vaikeeta, mutta mä uskon, että toi on niinku paremmalla tolalla toi homma kyllä. Joo. Kyllä, että tietenkin toi niinku julkaisut on nykyään helpommin trackattavissa niinku Spotifysta ja YouTubesta ja muualta, se et pääse niinku tavallaan sitä niin kuin laitonta käyttöä, niin sanotusti ei pääse niin kuin karkuun niin helposti enää. Kaikki tulee ilmi, että se on niin kuin, toi on niin niin kuin, se pätee sampleihin, se pätee ihan kaikkeen, että toi on silleen tosi niin kuin mullistunut toi. No. Toi niin kuin, jos miettii silloin, kun mä oon niin kuin strugglannut näitten niin kuin ensimmäisten juttujen kaulu, on eletty jotain niin kuin 2010 vaihdetta ja vähän ennen sitä, niin eihän niin kuin tavallaan musiikin kulutuksen digitalisaatio, joka on ollut vielä niin kuin edes kunnon lähtenyt liikkeelle silloin. Että
Et siinä ajassa on tultu eteenpäin. Toi kulttuuriko on elänyt sen kanssa kyllä paljon. No niin, pysytään vielä valloissa jonkin aikaa. Taisin linjata tuossa, että Nykissä sä ravasit aikasi, en muista kuinka monta vuotta tähän Yhdysvaltojen vallottamisen itärannikolta käsin käytit, mutta lopulta ihan muuttoon asti valloitusreissu toteutui sitten länsirannikolla, eli muutitte Los Angelesiin lopulta ihan asumaan. Mikä vaikutti tähän, että ahistiko siellä tornitalojen keskellä, pitää saada vähän aurinkoa, mutta miksi tie vei lopulta niin kuin pysyvämmin Losi? Joo, mä luulen, että se oli varmaan niin kuin ehkä semmoinen yleinen musabisneksen painon siirto silloin ehkä 2010 maissa suurin piirtein. New York, tuntui, että New York vähän niin kuin tyhjeni, varsinkin tuolta niin kuin pop-musa puolelta. Miksiköhän? En osaa sanoa, musta kaikki niin kuin siirtyi. Se on ollut iso keskustelu, että kun New York putos pitkäksi aikaa pelistä rapin puolesta. Ja kaikki muutti Miamiin ja tällainen momentumi shiftas, mutta että myös pop-puolella. Ja kyllähän tosi monet, niin kuin nykyräppelitkin muutti Losiin silloin. Että sehän joo, kyllä siinä oli semmoinen iso muuttoliike. Osittain niin kuin Miamikin oli niin kuin silloin huomattavan kiinnostava paikka. Joo. Mun on teoria tähän. Jengistä tuli vaan vanhoja ja halusi lämpimään. Kyllä. Ei, Palm Springs. Mä pystyn tajumaan. Mut joo, se varmaan niinku liittyi siihen aika paljon. Että se vaan niinku se polttopiste siirtyi sinne ja mekin ruvettiin sitten käymään siellä niinku meidän tiimin kanssa sitten niinku ensin New Yorkista käsin. Ja sitten oli varmaan pari reissua, kun me käytiin siellä, aika nopeasti sitten päätettiin, että se ilmapiiri ja tavallaan tietysti niin kuin ilmasto ja kaikki on niin paljon niin kuin kiinnostavampi. Ja nyt kun vielä koko business on siellä, niin siirrettiin niin kuin toiminta sinne oikeastaan kaikilta osin, studiot ja muut. Eipä siinä oikeastaan niin kuin mitään sen ihmeempää syytä ollut. Että toi vaan niin kuin, toi tavallaan, mihin niin kuin duunit siirtyi tietyllä tavalla, niin se vaikutti tosi paljon. Et mä muistan silloin, että me käytiin siellä joku pari viikon pätkä tekee musaa ja sitten tultiin takaisin. Laskeuduttiin New Yorkiin vesisateeseen ja muistan vaan miettineeni silloin, että niin kuin, et nyt tulee niin kuin vaihdos, paikan vaihdos. Et oli aika silloin niin kuin loppuun palannut siihen New Yorkiin kyllä itse. Se on kyllä aika busy niin kuin mulle, mun makuun. Mahtava kaupunki, ihan mun suosikki kaupunkeja, mutta niin kuin olla siellä pitkään, niin ei ollut sit niin kuin vuosikausia niin kuin kauhean niin kuin, tervettä. Mites te saitte sitten... Tai siinä on pakko ollut saada sitten hommaa käyntiin hyvin siellä Losin päädyssä, kun uskalsit ihan pitemmäksi aikaa sitten jäädä. Okei, varmaan tuosta Atlantin yli ravaaminen koti-Suomeen aika kuluttavaa myös ja ei ole taloudellisestikaan varmaan järkevää, mutta mitäs teillä oli sitten siellä tulilla silleen, että uskalsi ihan niin kuin biksin ottaa pitemmäksi aikaa Losin päädystä? Varmaan niin kuin tuotantomäärät oli semmoisia ja niin kuin hommat rullasi siihen malliin, että uskalsi ottaa sitten sellaisen stepin. Mä olin vuokrannut kämppää New Yorkista jo niin kuin pitkään ja noin, että ei se nyt niin kuin vuokratasolta ihan järjetön nousu ollut. Törkeän kallistahan se on siellä joka paikassa, mutta se oli varmaan niin kuin se, että se alkoi olla niin kuin ihan hyvän niin kuin tavallaan ne tuotantoduunit alkoi olla ihan hyvällä pohjalla. Hommia oli silleen niin kuin joka paikkaa ihan hyvin. Ja mähän olen tehnyt niin kuin koko ajan, vaikka mä oon ollut siellä, niin sitten mä oon tehnyt kuitenkin niin kuin Eurooppaa ja
Sitten kaikki Aasia-kuvioita, niin kuin K-poppia ja niin kuin kaikkea ihan koko ajan. Ne global. Niin kuin, he's global. Hän on. Hän on. Tuotannot on rullannut kyllä niin kuin ympäriinsä. Että. Ja kyllähän sä teit sieltä etänä kanssa Suomeen. Että. Joo, joo, joo. Paitsi Kauhanenhan kävi ihan Los Angelesissa asti nauhoittamassa. Että on, joo, yksi levy tehtiin. On erilaisia artisteja tässä. Yksi levy tehtiin siellä, eikö vaan? Joo, tehtiin. Kyllä. Tehtiin. Kyllä, kyllä. Mutta joo, siis kyllä niin kuin rulla, niin kuin, vaikka lokaatio on ollut siellä, niin hommat on rullaillut ihan joka paikkaan. Mä en pysty edelleenkään, siis kun tokan kerran, kun olin lomalla siellä sun kuluana, niin kun sä teit sitä Jannan levyä silloin, ja musta mä olin nukkua, ja sä joku päivä tuotit sitä, ja mä joudun kuuntelemaan sitä kertsipätkää siinä, kun vieressä suoressa, niin mä en vieläkään pysty kuuntelemaan sitä biisiä, muistamatta sitä. Joo. Haluan nukkua Jetlagini pois. Paljon mahdollista. En muista kyllä, mikä biisi on ollut kyseessä. Mutta Janna silloin loukkaantuu tuolla. Ei, siis, se kauhanen vihaa. Siis mä vaan yhdistän sen Jetlagiin. Joo. Joo, se on ollut silloin varmaan työn alla. Mutta joo, varmaan ylipäätänsä niin sanotusti infra alkoi olemaan sillä tasolla sit tuolla, että niinku pysty niin kuin asettua ihan pysyvästi sinne. Hyvä. Tässä vaiheessa onkin sitten hyvä kysyä varmasti tuolla meidän kuulijoita ja tuben puolella katselijoita kiinnostaa nyt tällainen ihan yksinkertainen kysymys, kun ollaan oikein Yhdysvalloissa asti oltu hommissa ja ympäri maailmaa tuotettu näiden vuosien aikana, niin laitas nyt vähän jotain listaa tällaisista mainekkaimmista, isoimmista nimistä, mitä Antsi Henkka Hollolasta on päässyt uransa aikana tuottamaan, niin saadaan vähän tällaista feimin katkua tähän meidän jaksoon. 50 Cent on jo mainittu. Bieber on mainittu. Niin, siinähän ne tulikin melkein. Ei, kyllä niitä on ollut kaikenlaisia. Siis, jos miettii, että mitä biisejä on tehty, mitkä on välttämättä tullut julkaisuun tai on tullut julkaisuun jotenkin ehkä pienemmässä määrin kuin olisi niin kuin toivonut tai sitten mitä on tullut ihan niin kuin kunnon julkaisuun, niin on siellä, niin kuin, siellä on just noilta vuosilta, kun teki niin kuin törkeästi biisejä niin, ja sessioita, niin kuin parin kolmen päivä session tahtiikin joskus, niin, sieltä on kyllä niin kuin vaikka ketä, että siellä on niinku Siaa ja Weekendia silloin niinku just French Montana ja siellä on kyllä ihan kyllä mä oon niinku montaa sille isoa nimeä kuullut omilla niinku tuotannoillani, että se on tosi magea juttu mun mielestä, että ei se niinku tavallaan niin kuin ole yhtään pois siitä, että mulle ei nyt, että niin kuin Blinding Lights ei ollut mun tuotanto, että tai Chandelier, mutta se on tietynlainen, niin kuin, jos miettii sitä mun koko niin kuin galleriaa tai katalogia tietyllä tavalla, niin se on ihan makea, että siellä on ollut kaikenlaista. Olitko sitten näiden kanssa siitä studiossa kaikkien kanssa vai? Osan kanssa joo, osan kanssa en. Mulla on jäänyt aina toi Twista. Twista ja Akon, eikö niin? Joo. Se On Top. Niin sehän oli, se oli sinkku. Se oli joo. Jonkin asteinen hitti jopa. Se oli joo. En tiedä, miten Twista meidän seuraajille resonoi, mutta jotenkin niinku Akon oli kuitenkin vielä ihan niinku primissa ja mulle se oli niinku iso. Ja totta kai se mega iso pop asia, niinku Weekendit ja Siat ja Bieberit totta kai. Kylie. Niin, kyllä. Kylie oli ihan makea. Joo, se oli ihan. Ei Kylie Jenner. No, mutta onko se tehnyt musaa? Ei kai, ehkä. Mutta joo, se oli kans joo. Toi Twista-homma oli silloin kans, oli kyllä makea juttu silloin. Me tehtiin silloin siis, se on yksi noita tommosia ideatason, tai niin kuin siistejä juttuja, kun ne on niin kuin lähtenyt sieltä jostain ihan pienestä ideasta, niin kuin jostain makuuhuonestudiosta, että muistaa jostain alitajuisesti kuunnelleensa jotain niin kuin K-systemiä, joka on niin kuin
terveisiä Kimmolle vaan, niin tota, Suomi tällaisen niin kuin transen pioneeri ja tota, muistan niin kuin niitä biisejä sieltä tota, niin kuin vuosien takaa ja sitten tota, siinä sitten samplattiin tota, K-Systemin Sound of Arena biisiä siihen, tota, joka on sitten niin kuin joku 140 bpm uptempo biisi, mutta sitten pudotettiin puoleen tempoa se ja tehtiin niin kuin tavallaan sen ajan trap biitti siitä ja sitten tehtiin hookki siihen myöskin. Ja sitten niin kuin soitettiin se twistalle ja se niin kuin osti sen niin kuin ihan kympillä ja halusi Akonin siihen. Ja noin, niin sit tavallaan se on niin kuin prosessi, mikä niin kuin, mikä on lähtenyt jostain niin kuin tosta ihan niin kuin atomitason ajatuksesta ehkä. Tai voisi ehkä olla magia juttu kierrättää jotain niin kuin jotain vanhaa suomi transeja, että tota. Nice. Mutta sitten se oli niinku aika erikoinen biisi tavallaan sillä albumilla, vaikka mikä meni ihan hyvin silloin se Twisten albumi, niin tota, se oli niinku erilainen biisi kuin mitä se periaatteessa Twistan perus. Jep, erottuu kyllä. Perusrepertuaari on, niin semmosia niinku, sellaisia on aina halunnut pyrkiä löytääkin niinku uran, tuottajauran varrella, että löytyisi niitä semmoisia niinku standout-biisejä niillä artisteilla. Mut se oli ihan makea homma kyllä. Onko mitään sellaista hauskaa kevennystä tässä näin tota, paljastaa suomalaisessa podcastissa jostain maailman tähdestä, mitä hän ehkä haluaisi itse niinku kuulla tuolla? Että kuka on sammunut studioon? Kuka on ollut se röökiä pummaava tyhjä tasku, joka on preikannut myöhemmin? Onko mitään hauskaa? Mulla ei kyllä niin hirveästi ole mitään semmoisia, mitä tässä varmaan vois kertoa, mutta tota. Tuomas muisti jonkun French Montana jutun, minkä mä oon joskus vissiin kertonut, mitä mä itse hirveän hyvin muistan enää. Mutta. Joo, sä kerroit joskus siitä, että just taisi olla niitä Harlemin vuosia, että siellä oli joku tosi raskas jäpä, joka koko ajan yritti pummia biittejä ja toi pizza. Joo. Ja sitten ette halunnut mitenkään sainaa sitä, sit se oli French Montana. Siis se oli ihan käsittämätön homma, joo. Siis silloin tota French Montana oli niinku sellainen pain in the ass -tyyppinen niinku juttu silloin oikeasti. Niinku, yritti niinku oikeasti saada meitä kiinni silleen, että niinku, nyt tehdään, tiedätkö? Hän maksaa, tehdään niinku sessioita, mutta me oltiin vaan silleen, että tämä on ihan wackia teitä. Ei niinku tässä kannata niinku lähteä käyttämään aikaa tähän, että meillä on juttuja, joihin kannattaa käyttää aikaa. Ja sitten oikeasti muutama vuosi eteenpäin, niin se on niinku iso niinku breakthrough. Ja kyllä me sitten tehtiin niinku myöhemmin vielä. On useita biisejä niinku sen kanssa ja noin, mutta olisi voinut olla vielä parempikin lähtö sille hommalle. Todella kova. Lahjoa pizzalla. Päästäkää mun studioon. Joo. Ai. Et se oli niinku silloin jotenkin, me nähtiin se silleen ihan lahjattomana jotenkin, niinku pyrkyrinä tavallaan. Että tota, kaikki kehittyy. Tai jotain. Niin, joo. Ei se nyt tähän välttämättä vieläkään mikään maailman paras räppäri ole. Että, ei. Mutta siinä on sama juttunsa. Joo. Niin kuin Henkka sanoi tässä näin, niin tota, on kuitenkin sitten ehdottomasti oman jutun äijä. Ja niin kuin se French Montanassa on kuitenkin kulmia ja kiinnostavuutta ollut, millä erottuu. Joo, se niin hahmo. Ja kyllä ne Frenchin niin kuin tietynlaiset lauluhuukit, ne on hän niin kuin magiaa, joita ei tee kukaan muu. On. Se kyllä loi niin kuin oman tavallaan jutun ja omanlaisen niin kuin imperiuminkin, koska mä luulen, että se on ollut niin kuin äärimmäisen hyvä verkostoitua ihan niin kuin. Joo, ja eikö niin kuin French Montana ollut silleen, että aivan niin kuin ihan siis tuonne ison breakthroughin kynnykselle asti, niin hän on ollut paperittomana siirtolaisena silleen, että se on todellakin niin kuin joo painanut hommia sitten siellä. Joo, se on kyllä niin kuin uhan alla tietyllä tapaa, että se on kyllä tehnyt pohjaduunin. Mutta on noita aina välillä jotain keissejä, missä on niin kuin jättänyt ehkä jotain tekemättä, mitä olisi. Ne olisi niin kuin ehkä sitten kannattanut tehdä. Mistä niitä sillä tietää? Niin. Niinpä. No, mutta tota, joo, ollaan nyt oltu hyvä pätkä valloissa. Mitkä seikat nyt sitten
vaikutti siihen, että se jenkkikortti kuitenkin oli katsottu ja oli aika tulla takaisin koti-Suomeen ja kääntää uusi sivu. Miksi sä et ole siellä enää? Varmaan niinku, varmaan eniten se, että jotenkin luontaisesti vaan tuli ehkä enemmän niinku Suomi-artistiprojekteja sitten, mitkä niinku vei aikaa ja oli musta niinku kivoi duunaa. Ja mä oon aina siis tykännyt tosi paljon niinku Suomi-musasta, että et tota, mä en niinku ole läheskään niinku ehkä niin niinku kansainvälisesti orientoitunut, kun voisi tästä niinku urapolusta kuvitella. Mm, että kyllä mä oon niinku tosi suuri niinku Suomi-musan ystävä ja se on niinku yksi syy, minkä takia mä oon tosi paljon tehnytkin niinku täällä hommia. Että tota, kyllä se varmaan oli se isoin syy. Sitten myöskin niinku se pitkä pätkä sitä niinku suurin piirtein niinku, tota, koko vuorokauden kestänyttä niinku grindia siellä niin tota, alkoi niinku ajaa loppuukin tietyllä tavalla. Ei mitenkään silleen niinku tota, pahalle tasolle vielä, mutta sille ennakoivasti niin varmaan ihan hyvä oli ottaa vähän happea siitäkin hommasta. Ja siinä varmaan niinku moni asia vaikutti siihen ja sitten tuli niinku pistettyä studio pystyy tänne ja tota, ja sitten siellä niinku alkoi sitten niinku tekee artistisessioita tavallaan niinku artistilähtöisesti ja noin. Ja sitten siitä muotoutui ajatus siitä, että no okei, näitä voisi julkaistakin niinku oman labelillä. Ja se on tosi tämmöistä niinku luontavaa kehitystä se niinku vaihe sitten tuon niinku oman labelin ja tavallaan myöskin niinku kustantamoja kaiken kanssa. Et. Eli tässä puhutaan nyt sitten M-Easy Musicin synnystä. Joo. Synnystä ja tota, ollaan hetki siinä instituutiossa kiinni. Eli tota, oma label, sitten tuli oheen, tuli myös keikkamyyntitoimistoa ja langat omissa käsissä. Ja tota noin, niin ollaan saatu läheltä katsoa. Mä en ollut M-Easy Musicille kiinnitettynä, mutta tota, ollut tosi lähellä ja kyseisissä fasiliteeteissa ison osan tota, matskustani saanut tehdä ja muuta, mutta tota, mikä oli niin kuin, minkälaisia ambitioita sulla oli niin kuin oman lafkan varalle ja mitä sä halusit M-Easy Musicilla niin kuin tuoda kentälle? Ambitioita. Ehkä se, niin kuin, se oli ainakin lähtövaiheessa niin tosi niin kuin tuotantolähtöinen, että tavallaan niin kuin tavallaan tota halusi niin kuin siitä tavallaan luovalta puolelta kaikki langat omiin käsiin ja niin kuin artistin kanssa tota rakentaa sen jutun, tavallaan tehdä sitä niin kuin aether duunia siinä samalla, nyt niin kuin kokonaisvaltainen tuotantoprosessi oli se semmoinen niin kuin lähtöajatus, mikä tuli tosi luontevasti tosiaan, kun me niin kuin artistien kanssa tehtiin kaikki valmiiksi studiossa, niin ei siinä niin kuin tarvinnut. Pystyttiin, tai jotenkin koettiin, että pystyttiin tosi hyvin valikoimaan niin kuin sinkut ja hiomaan sinkut semmoisiksi, kun ne pitää olla ja tavallaan niin kuin kokonaisuudet muutenkin. Et kyllä se lähti niin kuin sieltä se ajatus. Mitään semmoista niin kuin varsinaista massiivista niin kuin suunnitelmaa brändätä tai muutenkaan niin kuin lanseera tai jotain niin kuin tota, labeliä sille ei koskaan niin kuin ollut. Että tota, tietenkin se tulisi niin kuin tulee luontavasti mukana, mutta aika silleen niin kuin verrattuna moniin muihin niin aika silleen niin kuin hiljaista markkinointia se on ollut ja antanut tavallaan sen sisällön puhu puolesta. Että ja artistikiinnitykset sitten labelipuolelle, niin sen sitten luontaisesti sitten just sitä jengiä, kenen kanssa muutenkin työskentelit. Joo, tietenkin siinä niin kuin sitten tota, hyviä frendejä oli niin kuin lähtövaiheessa luontevasti mukana, niin kuin just mainitsin tuossa aikaisemmin
Simo, joka on ollut niin kuin ihan jostain 07 varmaan niin kuin mukana tota jeesailemassa ja kehittämässä niin kuin musahommia mun kanssa, niin Simo tietysti niin kuin luontevasti hyppäs niin kuin heti mukaan ja AJ Saarella myöskin niin kuin lähipiiristä tavallaan tosi nopeasti siihen messiin ja Mäpi myöskin ja niin kuin tommosia tyyppejä, jotka on niin kuin ollut siinä matkalla tosi lähellä, niin sitten oli luontevaa niin kuin alkaa juttelemaan siitä, että okei, jos meillä on niin kuin tavallaan pystytään tekemään in-house-tuotannot ja artistikehitystä ja kaikkea, niin voisiko tässä sitten niin kuin kokeilla niin kuin live-toimintaa ja kaikkea. Niin kuin se niin kuin vaan, se oli semmoista niin kuin jotenkin orgaanista kasvua siinä vaiheessa. Mutta ihan tavallaan tosi hip-hop. No, on. Niin kuin, ei tavallaan ole. Niin toihan on tosi hip-hop. Mm. Että sitten otetaan sit omasta porukasta tekee hommia. Ja kaikki on niin kuin opetellut silleen niin kuin tavallaan naarmusta sen niin kuin bisnekseen ja homman, että oli vaan niin kuin joku AJ on niin kuin tiedät, se maan kovimpia niin kuin agentteja. Mm. Mutta silloin kun me ollaan aloitettu, niin se on ollut niin kuin ollut vaan se tahtotila, että niin kuin mä haluan myydä keikkaa näille artisteille, että niin kuin, millaista se on. Mm. Että katsotaan. Ja sit yhtäkkiä niin kuin sä myyt niin kuin miltseillä niin kuin vuodessa keikkaa, niin se on niin kuin, se on hienoa nähdä, että jengi siinä matkan varrella oppii niin kuin, ja kaikilla on vähän niin kuin samanlainen kasvu siinä ollut, että varmaan niin kuin mä muistan silloin alkuvaiheessa, niin perustettiin paljon sitä ideologiaa siihen niin kuin artistikehitykseen siihen, että koitetaan myöskin löytää uusia artisteja, kiinnostavia artisteja ja niin kuin jeesaa niitä eteenpäin. Mm. Ja siitä mä oon myöskin saanut tosi paljon niin kuin irti itse, että näkee sen niin kuin tavallaan talentin ja sit niin kuin lähdetään kimpasta tekemään sitä kehitystyötä, joka saattaa kestää tosi pitkään, vuosiakin jopa. Ja sitten tulee se niin kuin palkinto tietyllä tavalla, kun jengi ostaa sen, niin kuin ottaa sen omakseen ja dikkaa siitä. Niin. Käväs nopea läpi niin kuin label-puolelta Emisi artisteja. Evelina. Joo, Nikke. Nikke Ankara. Nikke kyllä. Arttu. Joo, Arttu Lindemann ei silleen niin kuin, oliko se? Se varsinaisesti ollut meidän label, koska me tehtiin kyllä niin kuin tuotantoa ja managementtia ja kaikkea muuta siinä. Mm-hmm. Mutta se ei varsinaisesti ollut labelillä missään vaiheessa. Tupi on ollut. Joo, no. Tupi. Olli on ollut yksi sellainen, joka on ollut pitkään. Paljon kaikkia. Mulla on tässä nimittäin joku idea miksi mä näitä käyn. Mä tulin 2015 vaihdon vaan. Mutta siis niin kuin teidän, te olette niin kuin buddies. Yeah. Buddies, way back, se on niin kuin easy selittää. Niin, easy homma, mutta siis, eli Lindemann ei ole koskaan ollut. Se ei ollut meidän label koskaan. Aivan. Ei, oli vaan nimittäin, silloin olisin hakenut sitä, että Arttu vuoden artisti Emma YouTube-jäbä, että etulinja hommaa, niin kuin, että kuitenkin olette ollut tekemässä niin kuin, sitten uskottavaa läpimurtoa YouTube-jäbälle, niin kuin nyt maailma on taas siinäkin erilainen ja nyt on niin kuin paljon kaiken näköistä, että niin kuin, tuli tommonen artisti, ihan uudenlainen artisti ja niin kuin meni tosi hyvin. Joo. Hyvin ja Even nousu, Nikke Ankara numerot älyttömät ja tosi äkkiä. Joo. Ja niin kuin, että sehän, että kyllähän te osuitte maaliin ihan hirvittävän hyvin. Joo, kyllä ne, niin kuin, kyllä ne jossain vaiheessa meni niin kuin, siellä ei montaa projektia ollut, jotka ei niin kuin tavallaan kultastatusta saavuttanut, ei varmaan juuri mitään. Että kyllä ne, niin kuin, kyllä me niin kuin hyvin etenin, että ei siinä, niin kuin, siinä mitään. Ja muistan Aran nuoren laulajapojan Ollien tosiaan, kuka oli Niken mukana vähän haistelemassa tunnelmaa, kun Nikke oli lämpäämässä Cheekkiä Alfa Omega -kiertueella, nyt niin kuin karismaattinen iskelmä Emma ehdokas niin kuin Ollien kehityskaari ja tuohon niin kuin
mahtavaa niin kuin systemaattista artistikehitystä, että duunihan on ollut tosi hyvä. Että, joo, että, joo. Hienoja juttuja. Joo, kyllä, niin kuin, kyllä niissä on aina joku visio ja niin kuin ajatus taustalla niin kuin pitkäjänteisesti oltavakin. Että toiset etenee nopeammin ja toiset niin kuin luonnollisesti verkkaisemmin, mutta esimerkiksi Olliel on niin kuin älyttömästi vielä, niin kuin, vielä saavutettavaa. Että se on tosi vielä, niin kuin, vielä silleen niin kuin, NBA-pelaajasta sanottaisiin, että on ceiling, high ceiling. Jep, jep. Hyvin draftattu. Kyllä, kyllä. Joo, siis kyllä siellä on niinku, paljon on niinku tullut artistiprojekteja startattua kyllä siinä tohon, niinku periaatteessa tohon aikaan. William oikeastaan niinku semmoisia viimeisiä, joita me niinku Simon kanssa sit sainattiin ja myöskin tehtiin. Et kyllä siinä niinku, monta keissiä on tehty ja se on niinku tavallaan niinku just niin kuin mä sanoin, niin se ehkä se ideologia on helppo paketoida silleen, että siinä niinku me ei olla oikeastaan koskaan siinä ei tehty niinku tavallaan ihan hirveästi niinku valmiit juttuja tai yritetty niinku tavoitella jotain niinku isoa kalaa, vaan niinku se artistin kehitys on se, mistä me ollaan niinku kaikki saatu eniten niinku irti. Jep. No nyt me voidaan kutoa vähän yhteen siinä mielessä, että tällä hetkellä pidät tosiaan ison talon Sony Music Finlandin toimitusjohtajan pestiä ja Emiisi Music on kuitenkin olemassa. Ja mitäs tää nyt sitten menee? Emiisi Music toimii, Sony jakelee. Ja joo. Sä oot siellä ja Master of Puppets siellä. Miten toi Sony duuni, niin kuin, miten sä ländäsit sen? No en mä varsinaisesti niinku voi sanoa, että mä ländäsin mitään, mutta joo, mua kyseltiin siihen jonkun aikaa. Tätä joskus. Olisin kysynyt, no. Joo, joskus 2018. Okei. Okay. Ja mä sitä niinku asiaa, ajatusta kypsyttelin siinä mutta se on niinku hirveän luonteva tavallaan niinku niin kuin kaikki mun, niin kuin tästä melkein käy ilmi, kun tätä kronologisesti käy läpi, niin kaikki on ollut sillä tosi luontevia, että ei tarvinnut pakottaa mitään ratkaisuja. Että kaikki on niin kuin johtunut sen ajan niin kuin tuulista ja ilmapiiristä ja omasta päästä tavallaan, että niitä niin kuin on nähnyt niin kuin oikeiksi päätöksiksi ja oikeiksi ratkaisuiksi ja niin kuin siinä hetkessä. Ja niin kuin, tässä oli vähän sama juttu, että mä olen niin kuin tavallaan ehkä sitä alitajusti käy jonkinlaista niin kuin muutosprosessia, että okei, mun alkaa kiinnostaa enemmän nämä, niin kuin, okei, se artistikehitys, artistirakennus, artistibrändit kiinnostaa, että sitten niin kuin, sit sä siirryt pikkuhiljaa niin kuin pois siitä tavallaan kiipparin äärestä ja sitten deskiltä niin kuin sinne katsoa vähän niin kuin sopimusten perään ja tiedät sä hallinnoimaan niin kuin juttuja ja tuommoisia, niin se on semmoista niin kuin luontevaa kehitystä, mitä siinä on tullut. Ja sitten tämä oli silleen niin kuin ihan silleen selkeä juttu mulle tämä muuvi. Joohan toi, nyt kun taas tälleen katsoo, niin fiksusti siellä oli sitten sitä niin kuin kiipparitason duunia hyvin sitten pedätty, että Kalle Mäkipelto nykyään jo omillaan erittäin meritoitunut hittituottaja ja muuta, niin kuin Kalle ja kumppaneiden tuominen ja sopivalla tavalla delegoiminen ja kollaboiminen siellä tuotantotasolla, niin on mun mielestä pedannut että sitten on ollut hyvä lähteäkin sitten sinne niin sanottuun deskjobiin, että kyllä on johdonmukaista ja luonnollista tämä kehitys. Joo, varmasti. Siinä mielessä ei yllätä. Ja Kallehan oli pitkään sun kanssa niin kuin studiossa muista meidänkin sessioita, mitä sä vielä niin kuin tuotit. Niin joo, siis Kalle on ihan niin kuin huikea talentti ja joskus varmaan 2016 ollaan, niin kuin, ollaan linkattu ja ei siis mun mielestä mennyt kauan, kun Kalle muutti lähemmäs studioa ja rupesi niin kuin sit käymään päivittäin studiolla. Sitten tehtiin paljon kimpas tuotantoja. Siellä on niin kuin, varsinkin niin kuin tosta viime vuosilta niin lukuisia
kimppatuotantoja mulla ja Kallella. Kalle on tehnyt kyllä loistavaa duunia. Ja siinä samassa niin kuin, myöskin niin kuin sitten löytänyt sen oman äänen ja oman jutun. Ja nyt tekee tosi makeita juttuja, beemiä ja muittua. Niin kuin, se on niin kuin siisti nähdä, että tavallaan niin kuin jossain vaiheessa kun labeli, silloin joskus 2015 ehkä about niissä main, niin laitettiin pystyyn, niin sitten samalla toi niinku tekijäpuolen tavallaan sparraus ja niinku tommoinen kustannuspuolen niinku homma on kiinnostanut mua myöskin, niin sitten samalla tuli startattua sitä ja sainattua niinku tuottajia ja kirjoittajia ja noin poispäin, niin sieltä on sitten niinku ollut mahtava nähdä, että on ponnahtanut kyllä niinku kovia tekijöitä. Tekijöitä ihan niin kuin ihan tosi kovalla prosentilla, että siisti että on pystynyt jeesaa tuomaan sitä omaa tietotaitoa tuolla jengille. Kadun miehelle on aika tuommoinen mystinen ja komealta kalskahtava titteli olla Sony Musicin toimitusjohtaja, mutta let's break it down. Mitä niin kuin yksinkertaisuudessa, jos pähkinänkuoritat sun toimenkuvan tällä hetkellä, mitä tuollaisen monikansallisen suuret levyyhtiön toimitusjohtajan toimenkuvaa kuuluu? Se on vaikea pähkinänkuorittaa. Se on niin Minkälaisia niin, asioita sun niin, läpi menee? Se on niin laaja-alainen pesti, mutta kyllä se niin kuin liiketoiminnan ja strategian johtamista käytännössä niin kuin on paketoituna, että mitä kaikkea siihen kuuluu, niin se on ihan kautta linjan oikeastaan. Et mä koen, että mun tehtävä on tehdä niin kuin firmasta vaan niin kuin mun näköinen tuoda niin kuin sitä oppia sitä näkemystä, mitä mulla on, niin siihen tavallaan kautta henkilöstön ja kautta rosterin ja kautta julkaistun musan niin kuin silleen tavallaan riittävällä painoarvolla. Mä en halua niin kuin mikromanageraa, mutta tavallaan niin kuin isommilla linjoilla koitan tuoda sitä omaa näkemystä mukaan. Mutta tosi vaikeista niin kuin mennä detailimmaksi, mutta tuossa se melkein. No mutta hyvin mut linjattu. Onhan siellä niin kuin muutos tapahtunut, kun muistan joskus, kun ihan niin kuin artistien kesken, kun mitä jengi puhuu ja millaisia niin kuin, mitkä labelit on tai lapkat on haipissa. Ja jossain vaiheessa tuntui, että Sony oli vähän semmoinen niin kuin viimeinen vaihtoehto, että jos oli artisti, joka lähetti eri lafkoihin demoihin tai muuta, niin Sony ei ollut se eka vaihtoehto, minne haluttiin. Ja nyt sitten tuntuu, että se on tosi haipista asetta. Joo, siis mä ymmärrän, mitä Tupi tarkoittaa ja ehkä ollut jossain määrin kaoottisessa tilassa, ehkä linjattomassa tilas niin kuin kaikkien isojen, jos pistetään rinnakkain, niin vähän semmoinen sillisalaatti ehkä, mutta niin kuin nyt on uusi tilanne, että itse ensiaskeleita, niin otan siellä vanhan ystävän ja kollaboraattorin valvovien silmien alla, mutta et vielä ei ole korona ja muiden takia saanut taloa tutuksi ja muuta, mutta et meininki on ollut niin kuin käsin kosketeltavan hyvää, jopa myös etänä, mutta et siltä, sen takia se näyttäytyykin musta niin kiinnostavana, että selkeästi sait muutoksen tuulia puhaltamaan melko nopealla tahdilla. Sä oot nyt niin kuin pestissä kolmatta vuotta, jos oikein lasken. Niin, se taitaa olla. Niin sellainen hyvänlainen vetovoima ja niin kuin hyviä profiilisainauksia niin kuin toiminnan joka tasolle. Ja on sellainen hyvä fiilis tuosta, niin kuin, mitä sä oot onnistunut sinne luomaan, mutta missä omasta mielestä niin kuin tässä hetkessä, kun oot ehtinyt siellä olemaan, niin missä sun kädenjälki tällä hetkellä Sonylla näkyy eniten? Joo, varmasti niin kuin, jos tarttuu tohon niin kuin muutokseen, niin varmaan siinä on niin kuin näkynyt tietenkin, se olisi huono, jos ei olisi näkynyt, mutta tavallaan kyllä se niin kuin
henki ja se tota, kulttuuri, mitä mä edustan ja mitä mä niin kun, tota, haluan viedä eteenpäin, niin toivottavasti se näkyy ja kuuluu ulospäin. Mutta tota, sitä ainakin duuni on tehty kovasti, että ihan niin kun perustavallaan perusasioista liikkeelle, että vaan linja pitää löytää ja niin kuin tavallaan niin kuin brändi pitää löytää ja tekemisen taso, laatuvaatimukset pitää löytää ja niin kuin tavallaan ihan noista niin kuin perusjutuista liikkeelle ja tota, kyllä me ollaan paljon siinä muututtu ja menty eteenpäin ja ennen kaikkea musta tuntuu, että meillä on niin kuin, tosi eteenpäin ajatteleva ja niin kuin ja freshi tapa miettiä koko bisnestä, että adaptoitu siihen, mitä tämä on tänä päivänä ja mihin tämä on menossa ja niin kuin miettii sopimusmalleja ja miettii niin kuin kulttuuria ja ylipäätänsä niin kuin tavallaan markkinaa, musa-alan tilaa Suomessa niin kuin freshilla katsannalla ja meiningillä. Että kyllä me ollaan paljon menty siihen eteenpäin. Ehkä niin kuin tämän hetken tila, mä sanoisin, että matka on vasta tässä alueellaan ja kyllä tässä niin kuin mennään steppi kerrallaan ja koitetaan niin kuin koitetaan tehdä vaan niin kuin makeet sisältöä ja hyviä juttuja antaa artisteille tietynlaisia vapauksia ja antaa sen niin kuin luovuuden niin kuin ajaa edellä tässä. Et me ollaan kuitenkin niin kuin jeesaamassa, tukemassa, sparraamassa, auttamassa. Et koittaa niin kuin kääntää sitä tavallaan levybisneskulttuuria siltä osin vähän niin kuin päälailleen. Niin se on musta niin kuin terveellä tavalla ihan niin kuin raikasta ajattelua. Erittäin hyvin puhuttu. Kyllä. Erittäin hyvin puhuttu. Henkka, me aletaan kuule olemaan tässä meidän noni juttutuokiossa lähellä maalia, mutta nyt kun meillä on vanha kunnon levy-yhtiö Setä tässä näin nyt paikalla jo Fintelligenssin vanhoista biiseistä tuttu levy-yhtiö Sedät käski tehdä näin, niin nyt kun olet vakanssilla missä olet, niin tuolla on paljon artisteja, aloittelevia ja kokeneitakin varmasti, jotka meitä seuraa. Mä tiedän faktisesti, että siellä on paljon alajengiä, niin Henkka Lantz, Sony Music Finland. Minkä tyyppiset artistit ja millaiset seikat heissä ja musiikissaan saa sut kiinnostua tällä hetkellä? Mitä sä katot tällä hetkellä, kun Sonylle ollaan kiinnittämässä uutta artistia? Joo, siitä tuli varmaan tuossa puhuttuakin jo oikeastaan, kun puhuttiin siitä, että minkälaiset jutut on ollut kiinnostavimpia tuottaa. Kyllä se niin kuin, kyllä siihen pätee niin kuin samat asiat, että kiinnostavuus, oma juttu, poikkeuksellinen lahjakkuus, työmoraali, erottuvuus, siinä ne oikeastaan on. Että kaikki noista ei voi niinku pakottaa tai keksiä, että jotkut niistä on niinku lähtökohtaisesti joko on tai ei ole. Mutta se vaan niinku, kyllä sen tietyllä tavalla näkee ja kuulee, kun semmoista niinku kiinnostavaa juttua tulee vastaan. Ja sekin on tietysti aina niinku mun mielipide ja absoluuttinen totuus. Joku toinen voi löytää jostain toisesta jutusta jotain mitä niin kuin mä en pystyisi jalostaa tai jeesaa. Mutta kyllä mä sanoisin, että erottuvuus on niin kuin kova sana ja työmoraali pitää niin kuin näkyä. Muistan monia artisteja, mitä mekin ollaan startattu, niin siellä niin kuin täytyy näkyä se halu tehdä sitä musaa, eikä niin kuin löytää keksitekosyitä, vaan niitä. Sitten pitää tulla oma-aloitteisesti sit sisältöä, on se sitten niin kuin kirjoitettuja tekstejä tai tehtyjä biittejä tai nauhoitettuja puhelindemoja tai mitä vaan, mutta sitä täytyy tulla niin kuin sit matskuun, koska sen mä oon niin kuin huomannut, että sitten se niin kuin jossain kohtaa se aina niin kuin
se tavallaan tuotteliaisuus punnitaan kyllä. Että se on tosi, tosi tärkeää, että jengi niin kuin näkisi vaivaa sen uran ja kehityksen eteen. Että joku sanoi just tuossa, jonka kanssa keskustelin, että Aleksi Laiho aikoinaan soitti vähintään 6 tuntia päivässä kitaraa, eikä kukaan käskenyt sen soittaa, eikä pyytänyt sen soittaa. Että se halusi vaan niin kuin treenaa niin paljon ja halusi olla, niin kuin, ties mikä se on se niin kuin kansainvälinen kilpailu ja mittari. Se varmasti vaati sen, että se oli, kruunattiin ehkä jossain vaiheessa maailman top-kitaristeeksi tai jotain. Että se on niin kuin tavallaan yksi tapa katsoa sitä, että toistoja, vähän sama kuin urheilussa. Kyllä siis siinä vaiheessa me ollaan onnellisessa tilanteessa, että meillä on ihan sairaasti niin kuin talenttia nyt. Varmasti olette huomannut saman, että siis niin kuin uutta musaa ja uusia tekijöitä on niin kuin ihan järjettömästi. Että siellä on niin kuin tosi paljon hyviä lahjakkaita tyyppejä. Että tulee jotain, tiedät sä Hassan Maikaleet, jotka niin kuin puhuu, niin kuin, joilla on kokonainen, niin kuin tiedät sä, story kerrottavana, kokonainen, niin kuin, tiedät sä, missio. Se ei ole, niin kuin, siinä on niin paljon enemmän, siinä on niin paljon talenttia sisältöä. Olemme noteeranneet. Jep, niin kuin tämän tyyppisiä juttuja. Jep, niin kuin tämän tyyppisiä juttuja, jotka silleen, joissa on niin kuin, jos on tavallaan kunnia olla niin kuin tukemassa sitä juttua. Et, tosi makeet. Ja tavallaan musta tuntuu, että niin kuin, tuolla on artisteja, jotka on niin kuin lähtökohtaisesti paljon valmiimpia kuin esimerkiksi silloin, kun me ollaan aloiteltu. Voi luoda, kyllä. Niin kuin tiedät, se kehittää sitä omaa niin kuin, tai ymmärtää paremmin sen, että mitä haluaa tuua ja sanoa. Ja. Mutta joo, kyllähän se jotenkin tässä tietysti saanut kauan kenttää katsoa ja olla artistina ja toki en ole montaa levyyhtiötä nähnyt ja muuta, mutta kyllä se jotenkin ajattelee, että niin kuin todella hyvin tuossa puhuit, mutta kyllä niin kuin tukia ja mahdollistaja on niin kuin varmaan tätä päivää enemmän kuin tiedät sä käskiä. Joo, pätee ihan kaikkea, tiedätkö, niin kuin pätee ihan kaikkeen valmentamiseen ja pätee niin kuin johtamismalleihin ja ihan kaikkea. Että on se niin kuin tosi, niin kuin mä väitän, että mun tapa olla vaikka tuossa mun pestissä on niin kuin täysin erilainen kuin se on ollut vaikka monilla muilla niin kuin aikoinaan levy tai musabisneksessä. Se on niin kuin ja se on tietyllä tavalla niin kuin silleen ajan henkiä ja mun mielestä niin se pitää ollakin. Että se tietotaito on se, mikä ratkaisee loppuviime ja sen jakaminen. Sen takia me ollaan täällä. Mulle tuli tällainen ihan extempore kysymyksen nyt mieleen vaan. Että millä mieli sä oot seurannut tuota keskustelua nyt koronan tiimoilta, kun on puhuttu paljon just musabisneksen niin kuin tavallaan valuvioista. Että nyt että vaikka siitä, että artistit on riippuvaisia keikkailusta ja sitten niin kuin nyt kun homma rysähti alas. Ja sitten samalla niin kuin on artisteja, jotka varmasti haukkuu kustantajia, levyyhtiöitä ja tuotantoyhtiöitä vaan sen takia, että kun ei ole keikkaa eikä fyrkkaa. Mutta mihin sä näet, että tuo juttu on niin kuin menossa, koska tuo keskusteluhan on poikinut paljon hyvää? On poikinut ehdottomasti. Et mä näkisin, että niin kuin kaikilla mittareilla niin semmoinen niin kuin tekijälähtöinen niin kuin creator, skene, joka osa-alueella niin nostaa päätään ja vahvistuu. Et se on niin kuin, se on mun mielestä tulevaisuutta, että tavallaan niin kuin ne tekijät on niin kuin kuitenkin lähtökohtaisesti se niin kuin omistajuuden niin kuin synonyymi ja symboli tavallaan. Se on niin kuin mun mielestä ton keskustelun niin kuin, ehkä se niin kuin alulle panijakin mun mielestä, että nythän niin kuin näkyy paljon movementteja, missä niin kuin halutaan muuttaa asioita ja niin kuin ajaa tavallaan niin kuin oikeudenmukaisemmaksi alaa ja noin poispäin. Eikä pelkästään musa-alaa, vaan kaikkia tavallaan oikeuksiin liittyviä keskusteluja ja noin poispäin. Niin mun mielestä se on tosi tervettä ja hyvää kehitystä, että aika näyttää, että
mihin tämä tästä vielä kehittyy. Mutta että meidän niin kuin, tai mun intressi on niin kuin olla tuossa kehityksessä kyllä niin kuin aallonharjalla. Se on kyllä, niin kuin, ainakin itse olen aistanut ja huomannut sen, mutta sä nyt myös tuut sieltä niin kuin luovalta puolelta. Että. Niin, on siinä paljon niin kuin omakohtaista näkemystä. Tavallaan kun sä oot niin kuin itse kokenut ne niin kuin tekijäpuolen, luovan puolen niin kuin sudenkuopat ja ne niin kuin tavallaan ehkä niin kuin tietyt niin kuin kompastuskivet, niin on siinä paljon enemmän perspektiiviä katsoa sitten täältä puolelta. Et se on vaan ihan luo, niin kuin näissä vaan on. Sen niin kuin ymmärrys on erilainen siltä osin, kun on itse käynyt sen läpi myöskin. Kyllä, kyllä. Hyvät herrat, ollaan siinä pisteessä, että tämä kohtaamisemme on vielä viikon valittuja vailla. Ja kansalle sinne kotikatsomoihin ja kuuntelimoihin, niin sellaisia terveisiä, että saatko minä radios just? Rakastettu ohjelmaosiomme viikon valitut päättyy meidän osalta, Sonnin taakan osalta tällaisenään tähän jaksoon. Ja viikon valitut tulee elämään Klangin tuottamana jossain vielä määrittelemättömässä muodossa jatkossa, mutta tässä aikamme taaperrettuamme, niin on käynyt ilmi, että niin paljon kuin olette tästä tykänneet ja niin paljon kuin ollaan saatu positiivista palautetta ja monilta kollegoilta hyvää vibaa ja kiitoksia siitä, että biisejä on nosteltu täällä, niin on myös onnistuttu aiheuttamaan huonoja viboja ja ollaan Tupin kanssa tultu siihen ajatukseen. Niin kuin mä ihan pestini alussa eniten ehkä tämän kanssa kipuilinkin jo, että meidän positio aktiivisena artisteina arvostella kollegoiden tekemistä, niin se on tietyllä tapaa vähän ongelmallinen. Ja henkilökohtaisesti voin sanoa, että olen yrittänyt olla rakentava ja kehittävä ja tukeva, ja missään tapauksessa ei ole tarkoitus aiheuttaa pahaa mieltä, mutta sitten taas on todella perseestä pitää biisiraatia, missä ei ikinä sano mitään negatiivista. Niin, ja se, että eihän tässä ole ikinä ollut tarkoitus dissata ketään, että on yritetty pitää kritiikki musiikissa. Jep. Tai siinä, niin kuin, siinä kontekstissa, että ainakaan mä en henkilökohtaisesti ole koskaan halunnut ketään niin haukkua. Ei tämä ole siihen niin kuin formaatti. Jengi on nopeita vetää mutkia suoriksi ja näin, mutta ja just nimenomaan. Me ollaan aktiivisia artisteja, jotka julkaisee itsekin koko ajan musiikkia ja me ollaan jäävätty esimerkiksi kaikki meidän omat biisit tästä. Ja kaikki, missä ollaan liitoksessa ja yritetty vielä jäävätä sitten niinku friendien biisejä. Mm. Niin se ei ehkä ole vaan se positio, missä itsekään artistina haluaa olla. Jep. Joo, ja kuten täällä meidän tuotantotiimistä hyvin lohkastiinkin, niin hyvin harvoin se on se aktiiviurheilija, joka on toisen urheilijan tekemistä kommentoimassa. Että kyllä se on sitten valmentaja tai lopettanut urheilija. Että näillä saatesanoilla Sonnin taakan viikon valittu päättyy tänään, mutta meillä on Henkka Lantz lauteilla 3 tuoretta biisiä ja liekki palakoon vielä tässä formaatissa hetken näiden 3 biisin ajan. Ja Tupi, kerrohan meille, mitä siellä tänään on ensimmäisenä. No meillä olisi taas 3 valittu. Onko tämä Henkka sulle tuttu konsepti? Tämä on mulle oikein tuttu konsepti. Okei, sä oot taakan ystävä. Mä oon taakan suuri ystävä. Yes. Sen takia sä tänään vastaa meille puhelimeen, kun sä kuulet meidän juttuja tarpeeksi tässä taakassa. Niin. Mä kuulen teit muutenkin tarpeeksi tässä ja se on just näin. Se on just. Niin. Okei, mutta hei, meillä olisi taas 3 uutta biisiä. Ja kuunnellaan ne sitten tämmönen verbaalinen verilöyly. Vika kerran nyt lähtee. Ja sitten lopuksi laitetaan ne numerojärjestykseen ja päätetään sitten, että mikä on viikon valittujen valittu. Ja meillä on se ensimmäinen sitten Lahdesta ponnistavat Eki ja Rei ja biisi nimeltä Agenda. Niin eiköhän vaan laiteta päälle ja kuunnellaan. Onks täällä unohdettu mikä agenda? Aamuyöstä tukikota matkalla. Se on vieläkin ratkaisematta, vaan karvemmin.
Ota kiinta sä pottuili, oot sä ollut bifi. Meikä choppaa spyderi. Ota kiti poja farpilli. Kohta korkeu kuin flygeri. Kaikki on täällä niinku cabin crew. Levelit ylös niinku bandicoot. Meit sillä on skill niinku shake attack. Racks on a beat bitch, alley up. Siitä. Eki Rei, agenda. Ja meillä vielä saa aloittaa. Tätä tulee ikävä kyllä. Näitä sun juontoja. Meillä vielä saa aloittaa. Joo. Joo, tämähän on kyllä niinku... Mä en pysty toistamaan itseäni enää niin paljon. Kiva kuunnella jengin musaa ylipäätänsä tällaisessa niinku puhua siitä. Se on kyllä, se on kyllä raikasta. Mun mielestä tää oli kyllä, tää oli bängeri, tää oli kova. Nyt mä niinku allekirjoitan, että bängeri tuli oikeaan paikkaan. Käytit termiä oikein. Joo, mun mielestä tää oli kova. Eki ja Reijan hyviä. Ja jonkun verran, tai ton aikaisemman julkaistun tuotannon on tsekannut. Ja kyllä noin taitavia jäbiä. Et mä en ihan varma, kumpi on kumpi noista. Se, joka veti ekan versen, niin varsinkin niinku kovaa, niinku meni kovaa kyllä. Oli kyllä niinku, oli aallolla niin sanotusti. Mm. Dikkasin kyllä. Oliko se myös Kertsis, joka veti ekan versen? No kun itsekin näkisin sen näin, ja mä voin, sori jätkät, mutta mäkään en ole ihan varmaan aina kumpi. Siis mäkään tiedä, kumpi. Mä toisen kanssa puhun välillä Instagramissa, ja mä tykkään tästä bändistä kauheasti. Joo, molemmat on sairaan taitavia kyllä. Tosi hyvä meininki. Ja biitti oli kova. Fiilasin kyllä. Poppaa Marevaan oli kova. alkaa samaistua noin. Joo, mutta sitten on jotenkin... Mitä se tarkoitti? Marevan verenpaine lääkehän. Nuoria miehiä painaa sen verran, että joutuu poppaan. Joo, mutta en mä tykkään kans, että on hauska toi Roso. Roso, mä oon onko meillä ollut ekijärjää joskus? Miksi mä muistan niinku jollain tavalla arvioineeni tätä? Mun mielestä on ollut. Mutta hauskat säröt molemmilla tavallaan tuossa räppisoundissa, ja sieltä tulee niinku kaikenlaista. Se on niinku hyvää sanavarastoa ja niinku hauskaa niinku fraseerausta ja niinku kielen muokkaamista ja muovaamista. Se on niinku persoonallista ja luovaa toi homma, ja et musta näistä jätkistä voi tulla ihan niinku mitä vaan. Ja mä oon silleen skidisti sydämistynyt siihen, että ei niinku jengi puhu vielä läheskä tarpeeksi näistä kundeista, mutta se tulee se hetki. Vannon teille, että tulee. Oli ilo kuulla, ja EP on ollut kovassa soitossa. Kyllä tämä niinku Apex soundi homma, shout out to Räksä, tekeminen on top notch, ja mä koen suurta iloa, että mun kotikaupungista tulee näin dopey shittiä niinku aina uusien tyyppien tekemänä. Mahtava homma. Pakko, siis vedän kotiin päin, mutta vaikka tämä olisi Kuopiosta, niin arvostelisin toki samalla lailla. Oliko se siinä? No oli. En tiedä kotiin päin, mutta ihan on varauksetta diggaillut jätkien menosta jo tosi pitkään. Ja
Että se on kauhean pitkään, kun ne on ollut olemassa. No niin, pitkään kuin ne on nyt varmaan ollut, koska niin kuin aika ekojen julkaisuja jo kuulin. Mutta olen pitänyt ja pidin edelleenkin. En myöskään just tiedä, kumpi on kumpi, mutta toi eka jäbä, niin mä digaan sen soundista ihan törkeän paljon. Ei se toinenkaan mitenkään huono ollut, mutta erityispropsit soundista. Tiedätkö, mikä tämän kräkkää? Mikä? Videon kanssa, kun katsoo, niin sittenhän sen pystyy naulitsemaan. Se on totta. Tosin videossa ei välttämättä lue, että nyt räppää Eki. Ei se vieläkään ratkea. Kyllä mun mielestä pitäisi aina musavideoihin laittaa. Äänessä. Niin kuin, että kuka siellä on. Onko se taas tuon video siis? Ai, mä tiedän, oli ainakin noita Instagram tausta. No mutta eihän se nyt tarkoita yhtään mitään. No ne jotain kuvannut. Näillä oli Magea se joku, josta aikaisemmasta julkaisusta oli se video, missä ne oli siinä oli makea meininki, huomioliivit. Metsässä ja. Huomioliivit päällä, siinä oli. Soistua. Ihan siinä oli ihan semmoinen niinku slaavi swag, mikä on niinku positiivisen tavalla tosi makea. Ne. Makea. Mut kyllä mä tykkäsin tästä tosi paljon, että en pettynyt yhtään. Jopa uskalsin odottaa tältä asioita. Pidin vitusti. Mennäänkö seuraavaan? Mennään vain. Sitten, Louhi Fat, meillä aikaisemminkin ollut ja paljon meidän kehuma artisti, niin siltä uusi biisi, kaikki paremmin. No prkkyl. Joo, siitä. Louhi Fat, kaikki paremmin. Louhi. Joo. Taas kerran voin sanoa, että oli artisti, kenen puolella ehdottomasti olen. Ja multa oli nyt jäänyt ohi vähän niin kuin tämä julkaisu oli nasta saada tämä nyt tässä tälleen ajan kanssa oikein niin kuin tarkalle kuuntelulle ja mä en oikein ihan vieläkään niin kuin varma, mihin Louhi Fat on menossa. Mies on nuori ja ura on alussa ja varmaan hakee ja tuleekin hakee ja kokeilla tätä. Joo, tässä oli otettu kova loikka
ymmärtäisin, että kundi itse lauloi aika kunnianhimoisesti. Mutta jotenkin mä silti koen, että tuo Kertsi ei ihan ollut niin, ei laulu suorituksellisesti, vaan siitä olisi voinut saada ehkä enemmän irti, että se olisi ollut niin kuin highlightit oli verset ja tuossa suuresti arvostamani Sylki ja Crooked Eye laittaa hyviä anekdootteja tuonne sosiaaliseen mediaan, hyviä tällaisia ei niin kuin motivaatiolauseita, mutta vähän jotain sinne päin, niin sillä taisi eilen olla joku tämmöinen, että Dear Third Verse, We Miss You. Ja tämän biisin kohdalla oli juuri näin. Mä olisin todella mieluusti tätä vahvasti tuntevan nuoren miehen tarinaa kuunnellut vielä kolmannenkin versi. Ja mä tykkäsin verseistä ja tarinasta ja eläytymisestä ja heittäytymisestä tässä. Mä olisin kuunnellut mieluusti vielä tarinaa lisää. Kundihan rimmaa ja käyttää sanaa hyvin ja on niin kuin nokkelaa tekemistä, mutta jotenkin olisi kova, että Louhi pistäisi jonkun tällä mä erotun ja tällä tyylisuunnalla mä tuun. Ja nyt on ehkä vähän viime aikoina ollut semmoisia ei ennalta arvattavia, vähän semmoisia niin kuin helppoja tunteisiin vetoavia sinkkuvalintoja jotenkin. Et mä ottaisin Louhi-fätiltä tosi mielellään taas semmoisen jonkun aggressiivisen sisääntulo. Et se oli jotenkin raju, kun oliko se eka video, mistä jengi alkoi puhumaan, kun se oli siellä mettässä tyli kaivo autaa ja jotain ruumispussia siirteli siellä, niin se Undertaker-fätti voisi tulla kurkistamaan taas uudestaan. Mutta niin kuin olen sanonut niin monta kertaa, niin mä rakastan sitä, että on tuommoisia, että nuoret räppikollit nowadays, niin voi tuntea ja olla haavoittuvia ja avata tunteita biisille. Se on tosi hienoa. Kyllä me vanhatkin voidaan. Ei, mutta siis tietysti, mutta kun me oltiin ton ikäisiä, niin olisi ties miksikä haukuttu, jos olisi antanut vaatia, että sydämen vuotaa. Se mä tuen tätä tyylisuutta. Monenlaisia ajatuksia. Jaan tuossa ehkä vähän sama ajatus sun kanssa siinä, että musta Louhi on tosi hyvä räppäri ja nimenomaan musta mun mielestä sen se suurin vahvuus on, että se on niinku todella hyvä käyttää kynää ja silloin se on hyvä rimmaamaan ja siisti flow. Pidä toi ja siis täsmennän tässä, että kun Louhihan on tosi kova vetää niinku nopeata tikitakaa teknainia, niin en tarkoita sitä, että musan pitäisi olla pelkästään sitä, mutta sitäkin voisi vähän väläyttää. Mutta ei se on kyllä tommoseen biisiin, jos ei, mutta niinku, mä en tarkoita, että se pitäisi sitten vaan olla all the way sitä. Mut tässä ehkä niin kun kun puhutaan semmoisesta Suomessa niin kun valtavirras olevasta niin kun pop-räpistä, niin kyllähän toi niin kun Louhi tekee ton hyvin, mutta se ei ole ehkä se musta sen vahvuusalue. No ei, ja siinä voi aika hemmeti helposti jäädä ja, sitten vastaan. Ja just se, että se vahvuus ei tule siinä esille. Että, no sait tän ihan hyvin, just että, näin. Että toi Kertsihan soundas hyvältä ja hyvältä niin kuin soundas, mutta sitten siinä musta enemmän niin kuin siinä, just tuossa mitä sä sanoit, se Undertaker-homma, niin siinä oli enemmän niin kuin persoonaa ja vähän rosoa, mikä oli heti erottuvaa. Ja musta teki sille. Ja periaatteessa tämä Kertsi voisi olla tosi monella muullakin artistilla. Joo. Niin kuin satkiin. Joo. Että tämä voisi olla todella silleen melkein kelle vaan. Ja musta se ei ole ainakaan niin kuin kuuntelijani, niin se harvemmin puhuttelee sit mua. Joo, ja mä en usko, että kundi haluaa olla kuka vaan. Ei, kukaanhan varmaan haluaa olla kuka vaan. Niin se, että tuommoisessa kertseessä on vähän semmoinen geneerisyysvaara. Mutta eihän niistä ikinä sitten taas tiedä, mikä lähtee ja mikä ei. Mutta jään niin olla odottamaan, että mihin suuntaan Louhi-fätin ura kehittyy. Ja, koska siellä on eittämättä niin kuin paljon hyviä storeja vielä kerrottavana. Jep. Niin tämä ei ollut ehkä se niin kuin mun lemppari. Niin kuin Kinos olisi sanonut, eikö tämä ollut sun kuppi? Tämä ei ollut mun kuppi.
Kallella oli muutama kuppisen vierailus tässä näin. Se oli hyvä alan käyttää. Ei vaan ollut mun kuppi. Uh-huh. Oliko se Enkan kuppi? No, oli ja ei ollut. Et mun mielestä niinku vaikea sanoa, että oliko tämä nyt mun niinku mun juttu. Mutta mun mielestä mä dikkasin tästä. Mun mielestä tämä oli niinku, kaikin puolin niinku sille onnistunut, että mun mielestä toi, jos oli niin, että Louhi itse veti huukin, niin sehän oli niinku tosi niinku, että paljon potentiaalia kuuli siinä niinku laulu soundissa ja fiilistähän tossa oli että pitäisi kuunnella enemmän, että osaisi sanoa, että mikä se niinku, miten toi jää niinku sitten, jäisi mulla elämään toi biisi, mutta mut mulle tää oli ihan niinku onnistunut biisi. Louhifäthän on tekninen taitava räppäri, että se on tietysti niinku näissä tällaisissa biiseissä, niin kuin Tuomas tuossa sanoi, niin tämähän ei sovikka mikään Tech9 Flow, että tätä se pilaisi tämän biisin, mutta aina tietysti niin kuin toivoisi, että löytäisi semmoisen joku hybridi ehkä. Vähän sitä yritin tuossa luonnehtiessa, ei mennyt kauhean hyvin. Eikö sä tämän kapapin just tehtiin? No. Se, että kun me aina itse valitetaan siitä, että kun jengi on meillä, että jengi on meillä? Ei, kun jos valitatko et, jengi on teillä? Aina jos me julkaistaan joku sellainen räppi-räppi-juttu. Niin. Ja sitten on siitä silleen, että jee, rävätkää enemmän ja sitten näin juurikaan striimaa, sitten tehdään joku pop-biisi. Me tavallaan sorruttiin just itse nyt siihen, että sä oot hyvä räppäri, miksi et sä räppää? No, aivan, kyllä. Tälleen tämä toimii. Tämä on viikon valitus. Se mistä valitetaan aina toisillemme. Viikon valitus on muuten ehkä semmoinen. Uusi konsepti. Väännetään vähän ruuvia tiukemmalle. Viikon valitus, se käy mulle hyvin. Dissataan ihan vitusti. Uusi konsepti. Mutta joo, siis ehkä niinku, toi on vähän vaikea maasta, kun tossa sitten menee helposti siihen, että okei, että räppää enemmän. Mutta ehkä mä en tarkoittanut ehkä sitä. Mun mielestä tässä oli hyvät sävyt ja noin, mutta tavallaan haastaisin ehkä vielä, että miten löytäisi sellaisen hybridin niin kuin tiedätkö, joku, no joo, Eminem on aika silleen laimeen niin kuin verrokki, mutta ehkä siellä on niin kuin ajoittain semmoisia hybridejä niin kuin isoissa crossover-biiseissä, mutta sitten silti niinku teknisessä flowssa ja, niinku, ja rimmaamisessa. Et en mä sano, että tässä niinku huono tekniikka oli tai mitään. Ei. Ja sitten kuitenkin sitten niinku Eminem sitten kuitenkin niinku, kyllähän se tunne ja kipu tulee sitten läpi sieltä kuitenkin, että se on mahdollista. Totta. Joo, on nyt esimerkkejä paljon muitakin, mutta joo, lähtökohtaisesti niin kyllä mä dikkailen. Ja Louhifäthän on niinku mielenkiinnolla jäädään odottaa lisää materiaalia. Tästä me ollaan varmaan kaikki samaa. Joo, dopehan se on niin kuin, dopehan on. Sitten viimeinen viikon valittu, eli sieltä tuli sitten Ike ja ihmisen kokoinen rakkaus. Jahas, no nyt tullaan. Nyt mennään sitten pois räpistä.
Mitä täällä tapahtuu? Ike sai tommosen outro. Oho, se kato. Tulee vaan kaikkea. Saatiin vielä. Se lähtee sun biisi vielä. Vähän brädiäkissä. Joo, se on kato suositeltu kappale tästä. Mä maksoin kauhaisen lounaan tänään, että se teki ton pikku mainoksen mulle. Hyvä. Siinä Karin kevät. Sori Ike, pieni kaoottisuus. Tää on kauhaisen aloittama arvostelu nyt sitten. Joo, mutta tämähän oli hitsin kiva biisi. Niin kuin, hitsin kiva. Mä en ollut kuullut tota aikaisemmin. Tää ei ollut välttämättä se, mitä mä odotin. Niin kuin, mä vähän yllätyin silleen, että tää oli niinku tosi klassisen niinku pop-biisi. Ja mä ehkä venasin jotain vähän enemmän R&B-hommaa, mitä Ike on paljon tehnyt. Niin yllätyin tosi positiivisesti. Ja tota, tosi kaunis biisi ja tosi siisti teksti. Et kyllä mä tän niinku... Ostatte tän tuotteen. Kyllä mä ostan tän tuotteen kyllä, että tota, vaikka nyt silleen, en pysty samaistumaan tällaiseen suureen rakkauteen, olenhan kyynikko. Olenhan kyynikko. Tota, aina onnistunut parisuhteessani ja silleen, niin tota, mut upea biisi kaiken kaikkiaan. Kyllä mä pidin tästä. Kyllä menee mun hempeilylistalle. Vahva arvostelu oli kyllä. Tuo oli vahva arvostelu. Välin roppaa likoa. Heti oma elämä auki tuolla. Hei, Niko viikon valitut aina mun teille. Aivan, joo, kyllä, näin se pitäisi aina. Oletko puhua enemmänkin tästä? Joo, venää, vaihdetaan. Meillä on aika. Podcast muuttuu yhtäkkiä. Että joo. Neen kavu. Joo. Joo, mä dikkasin kanssa. Mun mielestä oli hyvä. Oli niin kuin kaikin puolin hyvin paketoitu ja hieno tuotanto. Ja tossa niin kuin alussa toi tunnelman luonti oli makea. Noi synät oli tosi siistit soundit. Ja teksti oli eheä mun mielestä. Ja muakin vähän yllätti tää. Tämä oli niin kuin näin pop, tämä oli vähän tällainen niin pop R&B. Vähän tuli jotain Halo-tunnelmia tuossa kertsissä. Vähän sellaista Ryan Tedderia oli tämä niin kuin sävellyspuoli tässä. Kovaa. Ehkä tästä Ikestä kuoriutui niin kuin Suomen John Legend, joka pystyy tekemään niin kuin myöskin tällaisia crossover pop R&B-juttuja. Että kyllä mä dikkailin. En mä oikeastaan niin tähän sen ihmeempiä löydä, mutta tota, ehe biisi. Hyvä. Joo. Joo, toi oli todella kova toi legend homma. En tiedä mitä Ike meinaa, mutta kyllä varmasti legendaa arvostaa aika paljon. Ja mä oon saanut kunnian olla yksissä häissä, missä Ike laulaa hääparille ja häävalssi on tällainen, että Ike painaa niin kuin tulemaan tota rakkauden sanomaa, niin se oli pysäyttävää, että hän on todella hyvä niin kuin live-tilanteessa tollasessa niin kuin. Tässähän nyt sitten on hääanttemia ja mä oon monesti miettinyt, että Nopsajalka, kun on studiossaan saanut läpimurtoajatuksen ja mistä tuli Lupaan olla sun, onko se biisin nimi? Joo. Lupaan olla, näissä on potentiaalia olla kuolemattomia ja megalomaanisia, kun ihmiset ottaa rakkauden tilanteessa, valitsee meidän biisiksi, meidän häissä soi tää ja sit se on sellainen lumipallo, mitä ei voi pysäyttää. Tässä on kaikki potentiaali mun mielestä sellaiseksi hienosti kuvattu se ja hyvin setattu just siinä alussa se tunnelman luonti, niin kuin Henkka hyvin sen sanoi, niin aika virheetöntä. Oli upea aluevaltaus Ikeltä kyllä, joo, ja siis ehkä yllättävän pop, ei haittaa. Siis ja kuulosti se, hyvin se luontevalta. Niin, mä oon odottanut niin paljon sitä, että Ike räjäyttää pankin ja että ehkä se on sitten ollut vielä liian epäsuomalaista up until now, mutta aukeiskohan tolla sitten härmäläisten sydämet, että sen verran popinnettu. Syytätkö häntä siis siitä, että hän on nyt sellout? En. Mä toivon mister Ike Gunnulle pelkkää hyvää.
Joo, aikamoinen kolmikko. Itselleni ehkä loppujen lopuksi aika selkeätä näitä kuitenkin sitten pistää järkkää. Mielenkiintoista. Nyt pistetään ne järkkää. Eli laitetaan kouluarvosanoin. Plussat ja puolikkaat ja miinukset on Henkka käytössä. 4-10 on skaala. Tapani Kansan sanoin, skaala on mieletön siis. Ja ensimmäisenä olisi sitten Eki ja Rei agenda. Mä lähden liikkeelle. Pelkkä numero riittää, ei tarvi mitään kertoa sen enempää, jos joo. Ei tahdo. Mä sanon 8,5. 10 on vaikea saada. Semmoinen pohjustus tähän arvaan. Minulta ei 10 helppo saada. Ei rahassa eikä arvostelussa. 10 et saa. Joo. Joo. Kyllä. Tää on kundit, niin kyllä tää on yhdeksikkö. No, jotenkin. Mä oon nyt löytänyt Ekissä ja Reissä sellaisen tuulahduksen, mikä nyt jotenkin puree. Ysi Miikka. Kova avaus. Olisiko mun pitänyt pistää parempi vielä, koska teillä oli noin puolastua. Ei. Gut feeling, Tuolla me ollaan, tuolla suunnilla. Joo. Jep, sitten Louhi-Fätin kaikki paremmin. Se tuli mulle. Jep. Mä annan nyt siitä 7. Se oli niinku, se oli solid, niinku yhdessä tässä todettiin, mutta se jotain siitä jäi. 7. Katteme. Anna saman, 7. Mä laitan 7,5. No nyt sä kompensoit. Hyvin sieltä. No. Kokonaisuus. Ja sitten Ike, ihmisen kokoinen rakkaus. Kauhaisen kokoinen rakkaus. No se on kyllä sitten painavaa sen. Oltu ruoka-aikana himassa silleen, mutta 8,5. Henkka. Ike. Mm. 8+. 8,5. Joku pieni ero oli tehtävä, kyllä niin kuin Eki ja Rei resonoi tällä viikolla eniten itselle. Arvon. Ja Eki ja Rei voittaa. Hyvänen aika sentään. Voitto menee kotikaupunkiini Lahteen. Eki ja Rei, paljon onnea, olette viikon valittujen valittu. Ja tällä erää Sonnin taakan viimeinen viikon valittu. Tämä titteli heltiää biisillä nimeltä Agenda. Ja jatkossa viikon valitut valitsee joku muu. Yes sir. Hei viikon valituille. Moi moi. Tuomas. Kari. Mun G-shokkini sanoo, että aletaan olla valmiita Henkankaan. Mun G-shokkini sanoo, että se sanoo samaa. Heikka MG Lans, kiitos todella paljon, että pääsit Sonnin taakan vieraaksi. Se oli todella hyvä. Mä saan tästä suurta tyydytystä, koska mä olen teitä tärkeitä taustahahmoja ja mahdollistajia tänne halunnut. Niin saatiin järkälemmäisen kova vieras, toivottu vieras. Kiitos paljon. Mahtavaa, kiitos paljon. Tämä meni nopeasti. Kiitos Tuomas. Kiitos Kari. Taas ollaan yhtä jaksoa viisaampia. Taas yksi taakka. Teille sinne himaa. Me nähdään taas 2 viikon päästä. Jotain uutta ja mielenkiintoista. Tämä oli ilo toivottavasti myös teille. Pitäkää toisistanne huolta. Sonnin taakka kiittää. Moi. Moi. Kehis 3. kertaa takas kun bumerang.